Ei, kun mä vaan tästä mietin, että miten me pronetellaan Erangeli siltakämpillä. Sitä vaan. Suosittelen ehdottomasti TN-nettiä niin isolle kuin pienillekin yrityksille. Et palvelu on erinomaista ja rahalle saa vastinetta. Olen Oula Harjukelo, toimin Penticillä tietohallintopäällikkönä. Pentic on kotimainen perheyritys. Se on perustettu 1971 Anu ja Topi Pentikäisen toimesta. Pentic on monipuolisen sisustamisen design-talo. Meillä on 3 omaa suunnittelijaa. He suunnittelee tekstiilisisustus ja kattaustuotteita niin arkeen kuin juhlaankin. Penticillä on 46 myymälää Suomessa. Me toteutettiin TNetin kanssa verkkouudistus, eli meille tuli SD-WAN-tekniikalla uusi verkko, kaadennettu keskusmuuri ja uudet nettiliittymät kaikkiin toimipisteisiin. Samalla uusittiin myymälöiden langattomat verkot ja Helsingin toimistolle koko sisäverkko toteutettiin palveluna TNetiltä. Lähdettiin hakemaan kustannussäästöjä, toimintavarmuutta, semmoista sujuvaa etätyöskentelyä, kun se on se päivän sana. Tarjous oli edullisin verrattuna kilpailijoihin. Itse tykkäsin myöskin niistä myyntiprosessista, että se oli rehellinen. Siinä ei ollut mitään tyhjiä lupauksia eikä piilokustannuksia. Tosi tyytyväinen projektin läpivientiin ja varsinkin lopputulokseen. TN:t on meille sopiva kumppani, sopivan kokoinen kumppani. Heillä on ketteryyttä ja sitten mahdollisuus reagoida nopeasti liiketoiminnan tarpeisiin. Parasta yhteistyössä on ollut semmoinen avoin ja ystävällinen ilmapiiri ja ennen kaikkea palveluasenne, että siellä kaikki pikkuongelmatkin on korjattu nopeasti ja tehokkaasti. Moro. Joo, istu vaan siihen. Joo, kiitos. Sä olit hakemassa siis UX-designeriksi meille. Full-stack-devaajaksi. Joo, full-stackiksi hakemassa. Meillä on näitä paikkoja sen verran auki. Tässä on haastateltu designereita ja full-stackeja ja pari fronttikaveria. Sori, mulla meni vähän sekaisin. Mut hei, mistäs teknologioista sulla on kokemusta? Mä oon tehnyt fronttia pääasiassa Reactilla ja sitten päkkäripuolella .NET Corea. Ja sit Azuren pilvipalvelut on kans tuttuja. Ja sulla on näköjään myös pari vuotta työkokemusta kerkennyt tulla. Joo. Okei. Sulla on ihan hyvä stäkki, pari vuotta kokemusta. Miten sä sanoisit sinällään, että mikä saisi sut erottua sit näistä muista hakijoista? Tai mikä on sun semmoinen niin kuin vahvuus?
No, mä oon ainakin Global Elite CSGOssa. Kun olin pieni, halusin olla lääkäri ja auttaa ihmisiä. Se haave toteutui, vaikkakin eri ammatissa. Nyt kehitän algoritmeja, jotka auttavat tunnistamaan aivoverenvuotoja. Työssäni pääsen auttamaan muita, ja mulla taas on apunani tuhansia asiantuntevia työkavereita. Tässä työssä yhdistyy kaikki, mikä on minulle tärkeää. CGI:llä pääsen itse vaikuttamaan oman urapolkuni suuntaan. No niin, hyvää huomenta. Ihan ensimmäisenä mä haluaisin käydä läpi meidän uuden työhyvinvointistrategian. Kaikki pohjautuu yhteen voimaannuttavaan peruspilariin. Eli urheilu. Kaljalle. Kaikki pohjautuu yhteen voimaannuttavaan peruspilariin. Eli urheilu. Sami, mihin sä nyt menit? Nyt ei paranna piilotella, varsinkaan meidän IGL, kun me tehdään joukkojen roolituksia. IGL? Ei, kun mä vaan tästä mietin, että miten me pronetellaan Erangeli siltakämpillä. Sitä vaan. Suosittelen ehdottomasti teidän nettiä niin isolle kuin pienillekin yrityksille. Palvelu on erinomaista ja rahalle saa vastinetta. Olen Oula Harjukelo, toimin Pentikillä tietohallintopäällikkönä. Pentikko on kotimainen perheyritys. Se on perustettu 1971 Anu ja Topi Pentikäisen toimesta. Pentikko on monipuolisen sisustamisen design-talo. Meillä on 3 omaa suunnittelijaa. He suunnittelee tekstiilisisustus ja kattaustuotteita niin arkeen kuin juhlaankin. Pentikillä on 46 myymälää Suomessa. Me toteutettiin TNetin kanssa verkkouudistus, eli meille tuli SD-WAN-tekniikalla uusi verkko, kahdennettu keskusmuuri ja uudet nettiliittymät kaikkiin toimipisteisiin. Samalla uusittiin myymälöiden langattomat verkot ja Helsingin toimistolle koko sisäverkko toteutettiin palveluna TNetiltä. Lähdettiin hakemaan kustannussäästöjä, toimintavarmuutta, semmoista sujuvaa etätyöskentelyä, kun se on se päivän sana. Tarjous oli edullisin verrattuna kilpailijoihin. Itse tykkäsin myöskin sitä myyntiprosessista, että se oli rehellinen. Siinä ei ollut mitään tyhjiä lupauksia eikä piilokustannuksia. Tosi tyytyväinen projektin läpivientiin ja varsinkin lopputulokseen. TNet on meille sopiva kumppani, sopivan kokoinen kumppani. Heillä on ketteryyttä ja sitten mahdollisuus reagoida nopeasti liiketoiminnan tarpeisiin. Parasta yhteistyössä on ollut
semmoinen avoin ja ystävällinen ilmapiiri. Ja ennen kaikkea palveluasenne, että siellä kaikki pikkuongelmatkin on korjattu nopeasti ja tehokkaasti. Moro. Joo, istu vaan siihen. Joo, kiitos. Sä olit hakemassa siis UX-designeriksi meille. Full-stack-devaajaksi. Full-stackiksi hakemassa. Meillä on näitä paikkoja sen verran auki. Tässä on haastateltu designereita ja full-stackeja ja pari fronttikaveria. Sori, mulla meni vähän sekaisin. Mut hei, mistä teknologioista sulla on kokemusta? Mä oon tehnyt fronttia pääasiassa Reactilla ja sitten päkkäripuolella .NET Corea. Ja sitten Azuren pilvipalvelut on kans tuttuja. Ja sulla on näköjään myös pari vuotta työkokemusta kerkennyt tulla. Joo. Okei. Sulla on ihan hyvä stäkki, pari vuotta kokemusta. Miten sä sanoisit sinällään, että mikä saisi sut erottua sit näistä muista hakijoista? Tai mikä on sun semmoinen niin kuin vahvuus? Noin. No, mä oon ainakin Global Elite CSGOssa. Kun olin pieni, halusin olla lääkäri ja auttaa ihmisiä. Se haave toteutui, vaikkakin eri ammatissa. Nyt kehitän algoritmeja, jotka auttavat tunnistamaan aivoverenvuotoja. Työssäni pääsen auttamaan muita ja mulla taas on apunani tuhansia asiantuntevia työkavereita. Tässä työssä yhdistyy kaikki, mikä on minulle tärkeää. CGI:llä pääsen itse vaikuttamaan oman urapolkuni suuntaan. No niin, hyvää huomenta. Ihan ensimmäisenä mä haluaisin käydä läpi meidän uuden työhyvinvointistrategian. Kaikki pohjautuu yhteen voimaannuttavaan peruspilariin. Eli urheilu. Kaljalle. Kaikki pohjautuu yhteen voimaan perustuksiin. Eli urheilu. Sami! Mihin sä nyt menit? Nyt ei parane piilotella, varsinkaan meidän IGL, kun me tehdään joukkojen roolituksia. IGL? Ei, kun mä vaan tästä mietin, että miten me pronetellaan Erangeli siltakämpillä. Sitä vaan.
Suosittelen ehdottomasti T-Nettiä niin isolle kuin pienillekin yrityksille. Palvelu on erinomaista ja rahalle saa vastinetta. Olen Oula Harjukelo, toimin Pentikillä tietohallintopäällikkönä. Pentikko kotimainen perheyritys, se on perustettu 71 Anu ja Topi Pentikäisen toimesta. Pentikko on monipuolisen sisustamisen design-talo. Meillä on 3 omaa suunnittelijaa. He suunnittelee tekstiilisisustus- ja kattaustuotteita niin arkeen kuin juhlaankin. Pentikillä on 46 myymälää Suomessa. Me toteutettiin T-Netin kanssa verkkouudistus, eli meille tuli SD-WAN-tekniikalla uusi verkko, kahdennettu keskusmuuri ja uudet nettiliittymät kaikkiin toimipisteisiin. Samalla uusittiin myymälöiden langattomat verkot ja Helsingin toimistolle koko sisäverkko toteutettiin palveluna T-Netillä. Lähdettiin hakemaan kustannussäästöjä, toimintavarmuutta, semmoista sujuvaa etätyöskentelyä, kun se on se päivän sana. Tarjous oli edullisin verrattuna kilpailijoihin. Itse tykkäsin myöskin sitä myyntiprosessista, että se oli rehellinen. Siinä ei ollut mitään tyhjiä lupauksia eikä piilokustannuksia. Tosi tyytyväinen projektin läpivientiin ja varsinkin lopputulokseen. T-Net on meille sopiva kumppani, sopivan kokoinen kumppani. Heillä on ketteryyttä ja sitten mahdollisuus reagoida nopeasti liiketoiminnan tarpeisiin. Parasta yhteistyössä on ollut semmoinen avoin ja ystävällinen ilmapiiri ja ennen kaikkea palveluasenne, että siellä kaikki pikkuongelmatkin on korjattu nopeasti ja tehokkaasti. Moro. Joo, istu vaan siihen. Joo, kiitos. Sä olit hakemassa siis UX-designeriksi meille. Full-stack-devaajaksi. Full-stackiksi hakemassa. Meillä on näitä paikkoja sen verran auki. Tässä on haastateltu designereita ja full-stackeja ja pari fronttikaveria. Sori, mulla meni vähän sekaisin. Mut hei, mistä teknologioista sulla on kokemusta? Mä oon tehnyt fronttia pääasiassa Reactilla ja sitten päkkäripuolella .NET Corea. Ja sitten Azuren pilvipalvelut on kanssa tuttuja. Ja sulla on näköjään myös pari vuotta työkokemusta kerkennyt tulla. Joo. Okei. Sulla on ihan hyvä stäkki, pari vuotta kokemusta. Miten sä sanoisit sinällään, että mikä saisi sut erottua sit näistä muista hakijoista? Tai mikä on sun semmoinen niin kuin vahvuus? No, mä oon ainakin Global Elite CSGOssa. Kun olin pieni, halusin olla lääkäri ja auttaa ihmisiä. Se haave toteutui, vaikkakin eri ammatissa. Nyt kehitän algoritmeja, jotka auttavat tunnistamaan aivoverenvuotoja. Työssäni pääsen auttamaan muita, ja mulla taas on apunani tuhansia asiantuntevia työkavereita. Tässä työssä yhdistyy kaikki, mikä on minulle tärkeää. CGI:llä pääsen itse vaikuttamaan oman urapolkuni suuntaan. No niin, hyvää huomenta. Ihan ensimmäisenä mä haluaisin käydä läpi meidän uuden työhyvinvointistrategian. Kaikki pohjautuu yhteen voimaannuttavaan peruspilariin. Eli urheilu. Kaljalle. Kaikki pohjautuu yhteen voimaan.
pelkkiä. Eli urheilu. Sami. Niin sä nyt menit. Nyt ei parane piilotella, varsinkaan meidän IGL, kun me tehdään joukkueen roolituksia. IGL? Ei, kun mä vaan tästä mietin, että miten me pronetellaan Erangelin siltakämpillä. Sitä vaan. Suosittelen ehdottomasti T-Nettiä niin isolle kuin pienillekin yrityksille. Palvelu on erinomaista ja rahalle saa vastinetta. Olen Oula Harjukelo, toimin Pentikillä tietohallintopäällikkönä. Pentikko on kotimainen perheyritys. Se on perustettu 1971 Anu ja Topi Pentikäisen toimesta. Pentikko on monipuolisen sisustamisen design-talo. Meillä on 3 omaa suunnittelijaa. He suunnittelee tekstiilisisustus ja kattaustuotteita niin arkeen kuin juhlaankin. Pentikillä on 46 myymälää Suomessa. Me toteutettiin T-Netin kanssa verkkouudistus, eli meille tuli SD-WAN-tekniikalla uusi verkko, kahdennettu keskusmuuri ja uudet nettiliittymät kaikkiin toimipisteisiin. Samalla uusittiin myymälöiden langattomat verkot ja Helsingin toimistolle koko sisäverkko toteutettiin palveluna T-Netillä. Lähdettiin hakemaan kustannussäästöjä, toimintavarmuutta, semmoista sujuvaa etätyöskentelyä, kun se on se päivän sana. Tarjous oli edullisin verrattuna kilpailijoihin. Itse tykkäsin myöskin sitä myyntiprosessista, että se oli rehellinen. Siinä ei ollut mitään tyhjiä lupauksia eikä piilokustannuksia. Tosi tyytyväinen projektin läpivientiin ja varsinkin lopputulokseen. T-Net on meille sopiva kumppani, sopivan kokoinen kumppani. Teillä on ketteryyttä ja sitten mahdollisuus reagoida nopeasti liiketoiminnan tarpeisiin. Parasta yhteistyössä on ollut semmoinen avoin ja ystävällinen ilmapiiri ja ennen kaikkea palveluasenne, että siellä kaikki pikkuongelmatkin on korjattu nopeasti ja tehokkaasti. Moro. Joo, istu vaan siihen. Joo, kiitos. Sä olit hakemassa siis UX-designeriksi meille.
Full-stack-devaajaksi. Joo, full-stackiksi hakemassa. Meillä on näitä paikkoja sen verran auki. Tässä on haastateltu designereita ja full-stackeja ja pari fronttikaveria. Sori, mulla meni vähän sekaisin. Mut hei, mistäs teknologioista sulla on kokemusta? Mä oon tehnyt fronttia pääasiassa Reactilla ja sitten päkkäripuolella .NET Corea. Ja sitten Azuren pilvipalvelut on kanssa tuttuja. Ja sulla on näköjään myös pari vuotta työkokemusta kerkennyt tulla. Joo. Okei. Sulla on ihan hyvä stäkki, pari vuotta kokemusta. Miten sä sanoisit sinällään, että mikä saisi sut erottua sit näistä muista hakijoista? Tai mikä on sun semmoinen niin kuin vahvuus? No, mä oon ainakin Global Elite CSGOssa. Ja näin, jokohan saataisiin ensimmäinen loppu sitten viimein käyntiin. Tuossa tehtiin nopea remake, joka ei sinne teille katsojille asti edes kerennyt välittyä, mutta toivottavasti tämä uusi loppu pääsee käynnistymään. Sen verran ollaan aikataulusta myöhässä ja juurikin tästä syystä. Kakkosdivarin pelipäivä numero 2. Tänään meillä on vuorossa 2 kappaletta Erangelia ja 2 kappaletta Vikendia, eli tuttuakin turvallisempaa Miramaria emme tänään karttavalikoimassa näe, vaan sitä nähdään jälleen sitten viikon päästä, jos sen aivan täysin läpi ja päähäni puhu. Ja näin me päästiin nyt sitten, meikäläinen ainakin pääsi lobbyyn, niin näyttäisi siltä, että kaikki muutkin täällä lobbyssä on. Se tarkoittaa sitten sitä, että käydään vilkaisemassa tuosta statistiikkaa, mistä asetelmista tähän päivään lähdetään. Sieltä saadaan päivitys, eli oikeusministeriö lähtee niin sanotulta piikkipaikalta 44 pisteellä ja 31 fragillä. Fragitilastoissa pitää myös hallussa kärkipaikkaa tällä suorituksella, ja kanaaterioita siellä on 1 kappale kerennyt taskuun lirvahtaa. Sitä myöten päästään sitten seuraavaan joukkueeseen, joka on TVO-loppusijoitus. Eli hekin ovat 1 kanaaterian nauttineet 40 pistettä, heillä 24 fragia ovat kolmantena olevan OP Omegan kanssa tasoissa fragitilastoissa. Ja tosiaan sitten on OP Omega, ei kanaaterioita heille, 10 sijoituspistettä yhteensä loput frageista. Ja neljäntenä tulee Gigantti, 17 fragia, 1 kanaateria, 29 pistettä totaalina heillä. Aspokop Manager, 28 pistettä sieltä 5, 21 fragia, eli heillä fragitiliä on hieman enemmän kuin Gigantilla, mutta koska selkeästi noita sijoituspisteitä ei ole niin paljon tienattu, niin sittenhän se tarkoittaa juurikin sitä, että joudutaan myös tiebreakereilla alaspäin. Meikäläisellä saattaa täällä sivuhuomina kuulla rakkaan lapseni iloista tai ei niin iloista kiljahtelua. Hän tuli tänään kotiin reissusta ja selkeästi hieman protestoi, joten kaikki lapsia kotonaan huolehtivat varmasti pystyvät tähän samaistumaan. Lähdetään katsomaan kartta-intro. Ja Erangelia on meillä tosiaan luvassa ensimmäiset 2 karttaa. Päästään pelailemaan tuttuakin turvallisempaa erkkua, jos sitä siksi voisi kutsua tässä hieman kuvastoa sieltä päin. Ja nyt kun tuo peli nappaa tuohon ruutuun vielä kiinni, noin se komiasti sieltä tulee, niin nähdään lentoreitti. Eli lentoreittihän menee tästä suoraan lähestulkoon pystystä. Jälleen tuo milisaari on siellä kummittelemassa niin, että hyvällä tuurilla se alue voi sinne mennä. TVO hyppää sieltä heti kärkeen tuonne Severnin suunnalle, koska Severni muistaakseni on tällä divisiona tasolla jäänyt aiemminkin tyhjäksi, mikä on sinänsä mielenkiintoista. Mutta eipä siinä sitten mitään, toisaalta saavat sieltä varmasti hyvät lootit ja autot talteen. Siellä jo ensimmäisiä autoja sitten otetaankin jälleen. Näyttää toi Gatkan suunta olevan suosittu. Afry sekä Friendin tiimi sinne pomppivat yksissä tuumin. Ja nyt sitten myös Bildie ja Valtori. Nappula-liiga löytyy tuolta sitten Snakeiltä, eli tästä keskivaiheilta karttaa. Sekä Efficode että TNOY hyppäävät molemmat Militarisaarelle. Efficode tyytyy näihin risteyskompoundeihin tuossa alempana, ja TNOY jää sitten ottamaan tuota militaribeissiä, eli tuota päärakennuksia, niin sanottuja C-taloja ja muita
Ja itse asiassa nyt me saadaan katkassa sitten ensimmäinen mähinä ilmeisesti aikaan, kun täällä Friendin musakorneri jakaa sitten pikkusen kuulaa siitä ohi pyyhältävälle tiimille. Meikäläisellä taas sormet täällä sekoilevat nappuloiden kanssa, mutta ei se mitään. Näin sitten ja selviää sieltä. Afry pääsee, kuin pääseekin hakemaan autot ja poispäin. Rinki tosiaan tulee tähän aivan keskelle. Tätä karttaa pääsaarelle, se ei siitä todennäköisesti pohjoiseen tai etelän puolelle livahda, vaan päästään pelaamaan semmoista tuttua ja turvallista peliä. Posinkki jää nyt tällä kertaa tyhjäksi viimeksi oikeusministeriöllä ja millähän joukkueella nyt en äkkiseltään muista, olisikohan ollut peräti osuuspankki. Olikohan se osuuspankki? Nyt saatan kyllä puhua ihan läpi ja päähäni, mutta viimeksi ei, se oli Afry sekä oikeusministeriö, kun väänsi Posinkissa. Eli sen takia Afrylla nyt on ollut tämmöinen eri hyppypaikka selkeästi. Hellon on tullut sitten tuonne Ferrypierin suuntaan tänne näin, ja Kyrofin on itse asiassa aika yllättävän lähellä. Sieltä näkee kokohan valella minkäänlaista aavistustakaan, että Gyro löytyy täältä nyt sitten lähimaastosta. Hän lähtee sitten tätä Daciaa siirtelemään. Tässä on hyvin autojakin, näyttää olevan. Tuosta löytyy vielä yhtä autoa lisää. Tämähän on ihan ok paikka ottaa semmoiset alkuinfot, tämä huoltoaseman suunta. Tässähän oli jossain vaiheessa silloin, kun KFC oli suuri pubkisponsori, niin oli semmoinen KFCn paikka. Sieltä sai Ranskan perunoita ja muita vedellä bandiittien sijaan ne ranskalaiset, niissä oli muuten äärimmäisen mukava ääniefekti, tuli ihan heti semmoinen fiilis, että saispa Ranskan perunoita tähän peliä seuratessa ja pelaatessa, kun niitä kävi siitä autossa ajellessa popsimassa. Täytyy kyllä sanoa, että itse en autossa tykkään noita ranskalaisia niin paljon syödä, kun kädet menee sitten aivan rasvaiseksi ja sittenhän on ratti ja vaihdekeppi ja kaikki muutkin paikat aivan siinä rasvassa ja sitähän tippuu sitä murua sitten joka väliin. Se on sama vähän kuin klassinen tämmönen, että syöt autossa suklaata. Itsehän en suklaata hirveämmin enää syö, varsinkaan maitosuklaata, enkä oikeastaan mitään muutakaan, mutta silloin aikanaan, kun sellaista olen suuhuni pupeltanut, niin niinhän siinä herkästi kävi, että niitä muruja sitten lirvahtaa sinne penkin ja istumalihasten väliin, ja kaikkihan me tiedetään sitten, minkälaista se on rapsutella sitä suklaatahraa siitä farkkukankaan pinnasta kynsillä pois, puhumattakaan sitten, jos siinä autossa on jonkinlainen niin sanottu veluuri sisustus, niin se on sitten klassista, ettei se siitä aivan heittämällä lähde. No niin, mutta se siitä tämmöisestä mökkeilytarinasta. Oikeastaan hirveästi ei täällä alueella tapahdu. Gigantti ja Opto Fidelity ovat napanneet tuosta sitten itselleen semmoisen paritanssiposition. Siellä ei ilmeisesti vielä sen suurempaa nyt meikäläisen pitää käydä ihan sen verran nopeasti täällä settingeseissä, että katsotaas. Nyt mä en muista, mistä se oli. Olisiko se controlseista? Ei, gameplay. Kyllä, world map, zoom, sensitivity, laitetaan tuohon vaikka 5. Niin ei niin hätäisesti sitten lähde. Samalla tulee muuten tuo takaisin tuo meikäläiselle tuo pilkku tuohon näkyviin. Sitä ei kyllä nyt tarvitsisi siinä olla. Millähän ilveellä se ei nyt halua lähteä poiskaan siitä. Nyt se lähti. Noin. Teknisiä ongelmia ei suinkaan niin pahoja, mutta mielenkiintoista, että se tuli siihen takaisin, kun vaihdoin tuota World Map Zoom Sensitivity. Ehkä se selittää saman kuin jos täältä pikkukarttaan koitan noita logoja rullata aina näkyviin, niin vaikuttaa vähän samalta sitten sen suhteen, että joutuu aika monta kertaa takomaan tuota numpadin kautta viivaa. Rotaatiot ovat käynnissä kovaa vauhtia. TVO on päässyt sieltä luikahtamaan nätisti alueelle. Siinä nyt sitten osuuspankki pitää koulua hallussa. TVO:n oketin tulee sieltä vähän myöhäisellä roteella. Onneksi hänellä on tämä RV Koupe, jos tästä olisi vielä semmoinen sporttiversio hänellä hanskassa, tai semmoinen sporttiskini tähän, niin sehän sitten vielä pikkuisen sanotaanko rapsakammin estää sitä, että vihu ei pääse sinne sisään ampumaan.
muuten tajusin juuri, että tässä RBK:ssakin on niin sanottu rättikatto, ja minulla ei ole minkäänlaista aavistusta, että pystyykö tämän rättikaton läpi ampumaan, koska joidenkin rättikattojen läpi hän pystyy esimerkiksi sen uuden Aston Martin, jonka saa kyllä rullattua ylös, mutta se ei paljon auta, samoin siinä SUV-mallissa, eli 777 DB777 mallissa on kans kattoikkuna, josta kuulo hiihtää läpi heittämällä. Siinä autossahan on muuten sitten tosielämässä 777 hevosvoimaa, ja juuri tästä syystä se sen mallinimikin on 777. Pupkissa voin kertoa, että niitä hevosvoimia on hädintuskin juuri se yksi seiska siitä, mutta tai siltä se ainakin tuntuu, mutta toisaalta eipä se autokaan tunnu painavan kuin 15 kiloa, kun se tuolla lentelee. Mutta se on semmoista. Ja nyt Valtori Nappulaliiga saa sitten oikeusministeriön täällä tähtäimeen. Siellä ilmeisesti ollaan painettu tuohon, katsotaan sitä compoundi vielä. Siellä on löydetty nyt tämä niin sanotuksi hakkerikomboksikin, jotkut mielestäni tätä kutsuu. Ja sinne nyt sitten tykitellään Naigo ja Trovenor siellä nyt sitten on. Loput oikeusministeriöstä Stidi ja KK Albert, jota viimeksi kutsui vähän vähemmän mairittelevalla nimellä, niin heidät löytää sitten täältä L-compoundista. Ja tällä compoundilla on ollut tapana aikojen saatossa olla semmoinen tämä imeksi tota rinkiä puoleen aika vahvasti. Kelloon saadaan 8 minuuttia aikaa, yksikään pelaaja ei ole vielä serveriltä tippunut. Taistelua ei ole juurikaan siis tapahtunut, mutta tosiaan tämä kompso on tuulinen, mutta joskin siinä on, no nyt juuri kun kerkeän sanomaan, että ei ole kukaan tipahtanut, niin siellä sitten ilmeisesti OptoFidelity ampuuko sitten Spineali tuosta, ei kun Jyrpäsen nappaa sen gigantin pelaajan, ja ilmeisesti olisiko sitten rotaation kyydistä, kun onnistuu hänet siitä pois napsimaan. Huonoa tuuria, mutta se kuuluu peliin. Samoille alueelle täältä löytyy Elia on, mitä hänestä on jäljellä, eli todennäköisesti vain boksi. No se ei nyt meikäläiselle piirry se boksikaan tästä nyt sitten, mutta tuota ilmeisesti siinä on pukkystä ammuttu rengasrikki, nyt se boksi löytyy siitä näin. Ja tosiaan tähän on pukkyn kyytiin sitten taidettu saada Eliao tykiteltyä, hän ensimmäisenä serveriltä poistuu. Muuten sitten näyttäisi olevan tämmöistä kohtalaisen rauhaisaa, hieman kompsasta kompsaan jaellaan täällä kuulaa siellä. TV on loppusijoitus yrittää näemmä tuota osuuspankin joukkuetta tuonne koululle häiritä, mutta sieltä ei varmasti saada muuta kuin kamat rikki, joko vihulta tai omat, joten ei varmaan sillä päästä sen puusta pidemmälle, näin meikäläinen jopa väittäisi. Siinä on sitten Rovio tekee täällä rotaatiota aika tuota keskeltä näitä kahta joukkuetta. Osuuspankki ei ilmeisesti Snakes ja Soleniuksen autoa varsinaisesti huomaa. Ja pääsevät jatkamaan sitä ylöspäin. Nyt siellä sitten Artleetin ja Xmuksen autoon jaellaan jonkin verran kuulaa, mutta Xmus on ottanut pikkusen hittiä ja muuten näyttää aika rauhalliselta ja Face 2 poppaa. Ja se tulee itse asiassa aivan koilliseen. Siellä on jopa Jasnaja vielä alueella. Ja nyt sitten varmasti monet joukkueet pääsevät täältä sitten. Laitaisi tuo piipaa, niin kuin Muksu sanois. Joo, tuota sieltä sitten pääsevät. Ja täällä itse asiassa tullaan nyt sitten Valtorin Nappulaliigan toimesta aivan tähän kylkeen kiinni. Ja näin sitten koko Alberti ottaa kodeen sitä hyvällä hämäysliikkeellä. Ja ottiko Stidi tässä? Ei Stidi ottanut. Stidi otteli vaan täällä haulikko kädessä, tulukee, mutta ei kukaan tullut. Sieltä sitten löytää Valtori ilmeisesti paremmat positiot, mutta nyt antaa kyllä Capgemini tänne Valtorin matlolla. On aivan 1 HP, tai oikeastaan 5 HP, ilmeisesti vähän yli 100 metriä matkaa, kun tuolla Dracuno vielä tusautti häntä hattuun. Ja siinä ei hattu lähde, eikä aivan kokonaan nimittäin henkipisteetkään, mutta nyt sitten Xmus, joka on saapunut Rovio, on vetänyt 4 tähän yläkarageen. Pääsee sieltä sitten Matlololille antamaan, ja Klyssi ja Jananasnas on sitten siinä onneksi avustamassa, joten todennäköisesti tässä ei sen kummempaa saada aikaiseksi. Nyt Rovio paiskoo siellä jonkin verran pommia. En tiedä harkitsevatko lähtikö tuossa puskemaan, mutta sieltä kuitenkin Capgemini häiritsee heitä myös siihen malliin, että en tiedä onko tämä nyt
semmonen tilanne, mitä välttämättä jaksaisi lähteä. Haluaisivat lähteä niin sanotusti työstämään. Heikäläinen tässä samalla yrittää etsiä. Mä löysin jonkun hienon nappiyhdistelmän, millä pystyn vähän tässä zoomailemaan eri lailla. Nyt siellä jaetaan sitten kuulaa suuntaan ja toisen rovio ja kapkemini on siinä nyt sitten hippasilla niin sanotusti. Ja tässähän ei ehkä välttämättä mitään suunnattomia tapauksia tapahdu. Tässä on tietysti Valtorikin omalta osaltaan haluaa varmasti osallistua tähän farmaamiseen samalla kuvion ulkopuolella vesityökkoa. Ja tiimikaverinsa Lepi Leppäsen päältä. Ja he on sitten täällä hieman huonossa paikassa. Sillä Richard Kerenosta nyt sitten vesityöukkokin on joutunut kyykkyyn ja näinkö ei ilmeisesti tähän ihan nähdä tuolta, mutta Afrilla on kyllä aika tekemätön paikka pelata tästä. Tämä ei ole suoraan sanottuna prioposi tämä mökki. Varsinkaan kun siihen nyt tykitellään sitten joka suunnasta ja Lepi Leppänen on edelleen siellä sitten kyykyssä. Vesityöukko menee hänet sieltä sitten nostamaan ja varmaan hyvittelemään tuon tapauksen, missä omaansa päältä ajoi. Vai hyppäsikö siinä sitten Leppänen sen auton alle? Sehän on aina totta kai niin sanottu debatoitavissa oleva asia. TV-loppusijoituksella on täällä hyvä positio. Apseilla voisi jopa kuvitella, että oikeusministeriön Stidi olisi saattanut tänne haluta hypätä, mutta he otti tuolta jonkinlaisia pikkukompoundeja ja nyt sitten ovat tehneet rotaation tuohon nykyiseen compoundiinsa. Aluetta jäljellä muutama sekunti, niin saadaan sitten ja päästään katsomaan, että mihinkä suuntaan seuraavaksi mennään tansseja viettämään. Ja kyllä mä sanoisin, että se on aika hyvin tuo oikeusministeriön kompsa alueella. Gardeni on täällä aivan tyhjänä vielä ringissä ja siitäpä sitten hakemaan joku oikein miellyttävä compoundi tähän väliin. Tuolta löytyy totta kai sitten myös niin sanottua taikametsää vielä, että tätä rantaakinhan pystyy pelaamaan, jos siellä on lukko tuolla toisella puolella vielä abloille terveisiä. Sieltähän niitä lukkopelaajia vasta löytyykin ihan usean joukkueen verran. Mutta joo, loputkin tiimit, jotka ei ringissä ole, lähtee sieltä tekemään liikehdintää. Nyt on sitten Tumella varmaan semmoinen paikka, että haluaisi ehkä tuosta Optofidelityä päästä rankaisemaan, mutta Optofidelity jää kohtuu fiksusti, tulee hissun kissun täältä. Spineali on painanut mopolla sinne ja nyt varmaan sitten Spineali yrittää kuunnella minkä pystyy, että olisiko täällä vihollisia. NJJ siellä käärmeen lailla katsoo ja nyt saa siitä Spinealin ja aika aivan pääsee ampumaan, taitaa vaan imaista valitettavasti tuo verkkoaita siitä muutaman kuulan, mutta hyvät sprayt pistää siitä menemään. Valtte ja Fetiem lähtee sieltä samalla kuvion ulkopuolella. Stidik nokkaa Soleniuksen. Valtte, Fetiem ja Jyrpä yrittää sitten tietysti varmaan puskea tuohon alueelle, koska he eivät alueella vielä ole, mutta periaatteessa hekin voisi tuolta rannan kautta mennä sitten syvemmälle. Joutuisi vaan pudottautumaan tuonne ihan alas, mutta nyt siellä fläsyjä heitellään ja NJJ tekee täällä sitä kuuluisaa hyvää duunia. 3x auki laulaa. Yritetään varmasti hakea semmonen hyvä kulma ja nyt sieltä löydetään valtti, mutta ei ihan connecta. Minun ruudussa näytti kyllä tosi hyvältä sprayiltä, mutta se ei tietysti kaikkea kerro. Hyvän näköinen naatti myös pistellään sinne, mutta se ei valitettavasti connectaa. Ja siinä yrittää nyt NJJ selvästi hakea tuota toista knokkia. Jemmo ja VJ eivät ole sitten tähän fightiin osallistuneet. He on itse asiassa pitämässä täällä tuota toista puolta, mikä on ihan mielenkiintoinen ratkaisu sen suhteen. Viimeiset tiimit alkaa lipsutella sieltä Friendin ja Linjan toimesta. Niin sitten, nyt sitten se saa tuo NJJ se Preille vähän osumapintaa, mutta ei valitettavasti riittävästi. Ja nyt sitten Helloni Cheatsi osallistuu tähän ja pakottaa NJJn siitä perääntymään. Ja näin ollen sitten Optofidelity joutuu pelkästään tuota Tumea vastaan tuossa vääntämään. Tume varmaan pyrkii parhaansa. Nyt näkeekö Fetiemin siitä näkee, mutta ei valitettavasti kerkeä ampua tarpeeksi nopeasti siihen. Yritys varmasti nyt. Se Optofidelity tekee juuri sen pelin, mitä ehdottelinkin tuossa, kun jolkapuolella utisi ja sitten lopullisesti Blue Idealille. Eli Optofidelity pelaa tänne rantaan, mikä on varmasti tässä tilanteessa paras tapa rauhoittaa tämä
peli. Mutta alue sitten vetää tonne, he pääsi joutuvat tuolta ehkä nousevaan ja sittenhän tänne on itse asiassa nyt tullut sitten Hippasille myös Efficode. Eli Lord Nyrsanteri, Supakuuf ja Kyrofin ovat krääsänneet tämän uimahallin puolen ja painaneet Heisenbergerin, jonka piti nelosdivarissa 10 fragia ottaa, vai kuka se Heisenbergerin 10 fragia lupaskaan sitten ikinä, ei tainnut olla itse Heisenberger valitettavasti. Kumpikaan näistä tiimeistä ei ole uudella alueella, joten se tarkoittaa, että tässä fightissa nyt on pelissä aika ikävästi juurikin se, että päästäänkö täältä jatkamaan. Varmaan Santeri ehkä fiksuna taktikkona siellä osaan. Lord Nyrillä muuten taas. Lord Nyrillä on taas boksiverkiet. Eli siellä on haettu taas se kuuluisa ilmanen laatikko ja löydetty sieltä mikäs muukaan kuin Grosa. Henkilökohtainen suosikki aseeni. Yli kaiken rynnäkkökivääreistä tuohon. Kun se Markka 14 lyö kaveriksi, niin sillä kyllä leipasee semmosen kakuun, että kyllä vihu alkaa jäämään. Ja nyt Mr. Sauna Klonkko on sitten Gyrofinin löytänyt. Ja yrittääkö heittääkö? Aika hyvän näköinen molotovi. Meneekö sinne Kyrofinin koppiin asti? Ei, Kyrofin tietää, että laatikot, pahvilaatikko ei palaa. Ja näin ollen sitten tuo molotovi ei tarpeeksi vahinkoa häneen pysty tekemään. Siellä sitten viritellään auto ja lähtö valmiiksi. Valitettavasti niistä osasta on enemmän sitten renkaat aika huonona. Samalla siellä nyt sitten tapahtuu Hellonin toimesta, kun siellä pinja painaa päälle ja näin sitten... Tappikooko se on? Tappikoo on pelastajana siellä Flatbitsi ja Ukajalat tasantui ja nyt tulee se trendi päälle hyvin ja trendi vetää sitten Hellonvanin täällä nippuun. Eli tää on nyt se kuuluisa parkkeerataan autokin siihen vielä tommoseen, no enpä sano minkälaiseen asentoon vauhdista. Ja trendi pääsee täältä nyt herkuttelemaan, saa hullut luutit ja hyvän pelipaikan. Siinä jää kyllä Helloni aika nopeasti. Afrynte Murno on täällä yksin niin sanotussa Alamossa. Tää nyt ei ole se, on tämäkin semmonen kuuluisa Alamo compoundi, juu, tämä ei ole ihan se Alamo, mikä on sitten tuolla toisella pellolla, mutta kyllä tää on melkoinen mesta, tämäkin samalla Artleetin pistää ladapaappa kyykkyyn, ja nyt siellä on sitten Valtte on tekemässä Valtte-juttuja taas, mutta no just kerkeä vetää sitä kitiin, hänellä on 60-31 pandua. Petien valitettavasti jää tuohon alueeseen nyt, ja nyt sitten Valtella on täällä semmonen matoilumoodi selkeästi otettuna. Onko tänne sitten Jyrpä ja muutkin jäänyt tänne samalle reitille? Ja tässä nyt on vähän haiskahtaa semmonen, että rotaatio ei ole ehkä ollut parhaasta päästä. Vetää sinä medkitin hyvin ja lähtee sitten polkupyörällä työstämään. Soita vielä kelloa siihen pikkusen, saadaan kontsaa vielä tuohon lähetykseen. No ehkä ei se kannata, jos täällä nyt joku vielä... kylpeä. Mennäänpä katsomaan, mitä täällä oikeasti tapahtuu, kun Temurno antaa kyytiä. Siellä sitten valitettavasti kuvien ulkopuolella on myös Efficodelle käynyt heikosti. Ja nyt sitten rupsuttaja muut löytävät täältä Friendin poppoon. Tsentti jää sinne itseksen BioIdealt tipahtaa. Tsentillä on tuo kuoppa tuossa ja Santeri itse asiassa leijailee täältä jostakin alas tähän hillille kyllä vaan. En tiedä mitä tuolla sitten tapahtui aikaisemmassa rotaatiossa. Tietää, että nyt pitää muuten kipittää sitten. Väistele. Hyvin se näyttää. Hyvin näyttää tuo kyykky juoksu olevan hallussa ja siihen pystyy pronettamaan. Pronessa olemaan suojassa. Rabu on löytänyt sitten Markka 14 Opto Fidelity Valtte. Jää valitettavasti alueeseen ja ilmeisesti kerkeä sitten vetämään kittiä uudestaan. Ja nyt se tsenttikin on sieltä jäänyt. Frendi on poistunut serveriltä. Ja alue napsuu tänne magneettikompoundille suuntaan. Siellä myös Afryn pelaajat hyvällä paikalla, mutta nyt ilmeisesti Murno sitten valitettavasti jää. Ja Luiger ja Kak Horror tietää, että täällä ei ole koko tiimi tällä compoundilla. Ja sieltä varmaan sitten käydään vetelemässä niin sanotusti pohjaan. Koko Albert ottaa tumeen konttaamaan kuvien ulkopuolella. Siellä heitetään vielä Naden varmuuden vuoksi ja Kak Horrori siitä Murnosta pisteet saavat tästä compoundista sitten haltuun. Ja nyt on siellä itse Santeri on tekemässä leffaa. Valitettavasti kuitenkin siitä välistä tulee sitten hänenkin suuntaansa kuulaan, kun ensin näyttää, että pääsee siitä yllättävän kuvien ulkopuolella sitten. Gigantti onko? On. Gigantti on puskunut tänne. No ei, meikäläinen ei tiedä enää, että mitä tässä seuraisi. Mennään kattoo Jananassas. Piippu vähän näkyy, siitä on semmoista eläimellistä meininkiä tässä puvussa, on apinanaamaria ja karhun taljaa. Ja nyt sitten siellä painaa sekä Stone JJ viimeisenä gigantin pystyssä olevana pelaajana sinne sitten sisälle. Ja siellä nyt
näkyy tuota sitä työn jälkiä niin sanotusti täällä sisällä. Iaspuu, niin saadaan siitä varmaan pystyyn, kun oikein vielä napataan. Nyt sitten ammutaan tuo ovi tuosta rikki Rovion toimesta ja varmaan on kova yritys saada sinne jonkinnäköinen knokki, mutta ei taida tietää siellä sitten Gigantti, että yläkerrassa odottaa se kuuluisa yllätys. Täällä on Klyissi ottanut tuota television päältä, ei kerrota mummolaa eikä ukille sitä, että täällä tosiaan telkkarin päällä istuskellaan. Jaspuunilla Gigantilla tuskin tästä on minkään valtakunnan hajua, samalla kun vie ulkopuolella sitten Capgemin ja TNOY ottaa siellä fightia. Ja nyt näyttää siltä, että me päätään rupsuttajan kyytiin ja nyt sitten ampuu Elvulle, mutta kyllä rupsuttajalla nyt röpsöttää sen verran tuo M4. Pitäisikö siihen kahva vaihtaa? Itsekin olen tuota pystykahvaa viime aikoina myös käyttänyt ja vaikka olen sitä joskus paljon dissannut, niin annetaan nyt virallinen lausunto, että kyllä se kun ensimmäiset kaksi, jos sillä osuu, niin kyllä se maistuu. Rovion Artletti tulee sieltä sitten siivoamaan Capgeminin pois kuleksimasta. Snake Case on siinä päällä myös ja tulee nyt varmasti sitten piikkaamaan tuohon savuihin. Tietääkö, että onko tässä savuissa vai missä savuissa, siellä savuissa se vihollinen on sinne, kun heittelisi kaiken maailman kirjastollisen tuota Gutenbergin raamattuja, niin sinne saattaisi alle jonkun varpaat jäädä ja se tehdä sen riittävän damagen, mutta nyt sitten haetaan kaverit mukaan ja lähdetään selvästi nyt varmasti ymmärtävät tuosta savusta, että hetkinen, täällä on joku viskoo näitä ja samalla sitten Jananasnas ja Klyissi siellä sitten niin sanotusti uunaroi Gigantistonejejen ja Iaspuunin ja näin on 8 tiimiä servulla jäljellä. Rovi, joka ei ilmeisesti ollut ihan varma, että mitä täällä tapahtui, luulivatko, että sinne puskettiin, voi olla näin, mutta siellä joka tapauksessa on nyt sitten molemmat tiimit vielä alueella hyvin. Tai en nyt tiedä hyvin, mutta ovat alueella. Ja rinki on poksahtanut siihen malliin, että tuota, nyt pääsemme katsomaan, kun NJJ pääsee ampumaan täällä buildien suuntaan, siellä on niitä kuuluisia. Olisi ilmaisia juoksemassa pellolla, jos tarraa, hyvin tarraa, enää Mannen 69, joka on päässyt tähän nyt sitten compoundin kylkeen, ja sieltä on oikeastaan, onko Luigero nyt jäänyt ainoana, ei, kyllä Kak Horror löytyy siitä vielä vähän edempää, että he on päässyt tästä nyt irtautumaan tästä vanhasta kotikompoundistaan tähän alueen puolelle, mutta siellä pitäisi nyt sitten pitää varmaan silmällä tuo Manneni, niin taitaa sinne kohtapuolin löytyä, että eikö sisällä pronettaa, ei valitettavasti sitten löydykään. Ja nyt kuullaan sitten, ja nyt se löytyy siitä, ja noin sitten Luigero tekee just sen, mitä tuolla pyssyllä tehdään, eli räätetään huppuun, ja siihen sitten vihu jää saman tien Jemmon knokissa Aspo-kompilta, ja nyt täällä sitten TVO-loppusijoitus yrittää hakea sitä sellaista loppusijoituspaikkaa, missä tuota ei vuoda elämäpisteet, eikä vuotaisi mikään muukaan luontoon, ja nyt sitten tässä varmasti pikkuhiljaa saattaa olla edessä semmonen, että jos eivät tuota Aspo-komppia tuosta tajua, niin monesti käy ja näin sitten Frendi siellä tuhoaa nyt viimeisiä TNOY-pelaajia, kun viimeistä päivää Von Huohi siellä taitaa ainoana olla pystyssä enää. Ja nyt sitten varmasti Rick Harder tajuaa, että tuossa on vihuja, varmasti näkeekin myös. Lähtee virittämään pommia, nyt katsotaan onko se hyvä pommi. Onpa musta tämä meidän, ei kun se jää just tuohon, ei VJ, ei ota sitä, ei damagea ollenkaan. Kylvää siihen nyt sitten savut eteen ja nyt näyttää siltä, että Rise pääsee aivan kohta pistämään sieltä kylkeen. Kyllä Risto tähtää, mutta ai kun VJ hyvällä ajoituksella menee suojaan. Ja nyt sitten antaa VJ Ristolle. Ja Risto jää itse alueeseen, eli menee vähän liian syvälle sinne alueen puolelle, eikä saada pistettä edes siitä talteen. On se semmonen seppä, että se denyää vaikka sen pisteen ihan vaikka kiusallaankin. Siinä se on sitä lounaissuomalaista huumoria se. Samalla täällä sitten Naigoja tulee Rick Harderia kylkeen ja näin sitten on oikeusministeriö lähtenyt täältä tekemään sitä puskua eteenpäin, kun tuo compoundi enää alueella ole. Eikä ole kovin moni muukaan compoundi, sieltä nyt ampuu sitten Valtorin nappulaliiga ja muutkin veijot. TVO-loppusijoituspaikka löytyy sitten täältä tämän auton vierestä ja VJ taitaa siellä nyt viimeisimmät sitten härkylit käydä hakemassa ja siitä saa vielä, täällä on niin monta näitä bokseja, että VJ voi tässä saunaa sitten oikeastaan loppupelin. Vaan saatais nyt tuo Jemmo, NJJllä on hyvä nosto siellä menossakin jo. Ja näin sitten joukkueet alkavat olla alueella, paitsi että eivät kyllä oikeastaan alakkaan. Rimittäin Rovio on ainut, joka tuolla alueen puolella on. Ja sieltä sitten päästään tänne Albertin ja muiden oikeusministeriön oikeudenjakajiin ampumaan. Ja KK Albert nyt siellä Artlet aika nätisti savujen läpi ilmeisesti sen verran tarrasee tuohon, että tai savu bluumaa just sen verran hitaasti, mutta nyt sitten Stidi ja
Trovenor Naigoa ja Albert, pääseekö he tästä vielä jatkamaan. Varmaan kova on ainakin yritys päästä krääsimään tuohon johonkin kylkeen. Siinä lyhyään kaveriauto ja todetaan, että yritetään nyt sitten mennä. Voi olkopuolella Luigiro ottaa sitten NJJn ja tästä löydetään hyvää paikka, vaikka tämä ei alueella olekaan, niin siitä päästään ehkä puraisemaan selkään. Ja nyt VJ:llä on kiire mennä auttamaan sieltä. Jemmo painetaan ranaatilla kanssa ja NJJ ja Jemmo molemmat on nyt kyykyssä. Nyt sitten katsotaan, pystyykö VJ tästä antamaan. Ja hyvä spray lähtee, siinä meinaa pikkusen lähteä röpöttämään. Luigerolla hyvä aavistus, että täältä voi vihu tulla. Ja nyt sitten Kakhorrori tarjoaa sieltä kans vauhtia. Ja VJ joutuu käymään nyt useampaan suuntaan sotaa, mutta Naigo ei napsauttaa pultilla sieltä VJin pois servulta. Aspokan manageri ja siellä 6. Ja nyt täällä on sitten Friendyltä Luigero ja Kakhorror. Luigero saadaan tosta ylös vielä. Ja täällä sitten Rovio jakaa sitä hyvää sinne tuota nappulaliiga, Valtorin nappulaliigan suuntaan. Ja näin, meillä on top 5 jäljellä. Sieltä löytyy pari tiimiä vajailla pelaajilla. Kuitenkin Roviolla on kaikki pelaajat pystyssä, oikeusministeriöllä on itse asiassa. Kyllä, oikeusministeriöllä on kans kaikki pelaajat edelleen pystyssä. Hän on pystynyt tuolta hankalasta paikasta keräämään rivinsä ja tuuttaamaan kohti Stidilla haulikko ja Dracunov. Nämä on kyllä loppurinkin semmoset niin sanotut haistappa se justiinsa aseet, että näillä pitäisi lähietäisyltä saada yhdellä kudilla ja sitten kaukaakin yhdellä kudilla samalla. Sitten Valtorin nappulaliiga jää siellä 5 tässä kinassa. Ja Snake Case ja muut Rovion kumppanit 5 fragilla on sitten etsimässä selvästi täältä, että voiko tässä selässä vielä joku liero olla. Mutta se Luigero tuolla luikertelee kyllä ja nyt on sitten näköinen tilanne. Hypätään juuri Stidin. Painaa sieltä Luigeroa itse asiassa sen ykkösen päihin ja tekee tasan 100 damagea. Se on tuon Dracunovin vahvuus. Se on tässä loppuringissa aikamoinen härveli. Ja sieltä lähtee pommi sitten. Ja on muuten hyvän näköinen, mutta pikkusen pomppaa yli. Ja nyt sitten Kakhorrori tuohonko se. Ja ei, mitä se tekee 38, vaikka oli ihan vieressä. Ja nyt sitten näin sen aikoin pommi sieltä lopulta sitten sen Kakhorrorin poistaa. Rendi Musa Corneri sijalle 4. Ja Von Huohon nyt tehnyt täällä sen, mitä voi tehdä yksin tässä tilanteessa, pronettanut joukkoonsa 3. sijalle, ja nyt kun malttaa vaan odottaa, jos pystyy, että nuo 2 isoa joukkuetta täällä tekee sitten, isoa joukkuetta, siis täysikokoista joukkuetta tekee nyt sitten sen kuuluisan peliliikkeen ensimmäisenä, niin siinä saattaa päästä vielä pisteitä tienaamaan, mutta oikeusministeri on kyllä ottanut täällä aikamoisen levityksen. Täällä on KK Albertilla hyvä kulma. Siinä voi pitää sitten tiimiä, 3. pottaa löytyy. Siinä on hyvä paikka lukottaa peliä. Ja nyt sitten Xmus bongaa sen Von Huohin. Ja Von Huoh ei sille asialle voi mitään. TNOY tippuu sijalla 3. Ja näin saadaan sitten ihan loppuun face. 8 koittaa siellä koko. Albertti löytää Snake Casein. Katsellaan vähän tästä. Nyt ilmeisesti sitten muut tiimiläiset yrittää parhaansa mukaan. Ai että kun siinä on, mikä tuossa aina on suoja. Suoja laitettu siihen, että sen takana voi vähän hiilata ja näin sitten ilmeisesti on tagit heitetty siihen, että siellä se Rovio on. Ja näin saadaan tähtirinki ja tämä on 4v4, oikeusministeriöllä 7 fragia tähän väliin ja Roviolla 6. Eli nämä 2 joukkuetta ovat tällä kertaa erittäin tasaisilla nappuloilla. Toinen näistä tiimeistä tulee sitten sen 4 pistettä enemmän saamaan, ellei sillä tactical deny-juttuja ruveta tekemään. Se on toki ihan mahdollista, mutta kyllä tässä vaiheessa kautta itse ainakin painasin ihan vaan loppuun asti silleen rehellisyyden nimissä, että GG's, mutta koska sitä se ei ole keneltäkään pois, jos sen taktisen denyn haluaa tehdä. Rovio lähtee nyt heittämään, ne Stidi on sieltä löytänyt itselleen nyt aukin sitten, mikä voi olla hyvä vaihtoehto, koska ei päästy lähietäisyydelle samalla lailla. Sieltä Xmus löydetään KK Albertin toimesta ja nyt siellä sitten KK Albertti jää, kun 2 piippua kuumana häntä ampuu. Mutta Stidi löytää sieltä sen Soleniuksen. Se on nyt kyllä juuri jo viimeisellä kudilla taitaa saada sen Snake Case treidaa hyvin. Mutta omat jää nyt kyllä niin kauas sinne reunaan, että ei varmaan pärjää niitä sieltä nostella ja Naigoa. Jää nyt yksin Snake Case ja Artlettia vastaan. Sieltä on kyllä aika hyvä Snake Casein saa knokkeihin. Ja nyt se on Artlet vastaan Naigoa. Ja katsotaan sitten, Naigoahan ei ole mikään eilisen teeren poika, hän on ennenkin tätä videopelia pelannut ja nyt sitten Artlet paljastaa missä hän on ja jääkö nyt sitten sinne kuuluisa alueeseen. Kyllä näin on ja oikeusministeriö ottaa 10 fragin voiton tästä kartasta
Ja sieltä sitten Rovio tulee tyylikkäästi toiseksi. Artletilta varmaan en tiedä, olisi varmaan voinut tuon, halunnut ehkä tuon viimeisen fightin ottaakin, mutta jää valitettavasti sitten sähköön. Heiltä kuitenkin 9 fragin kakkosia, mikä varmasti maistuu tässä vaiheessa. Eli KK Albert, Naigoe 4 fragia per Nassu, Stidi 2 fragia, Trovenor tällä kertaa nollille, Artlet 4 fragia, Snakes 3 fragia, Xmus 2 fragia top kakkosesta. Henkilökohtaisia suorituksia, sieltä sitten Friendin, Luikero, Beaudial ja Kak Horror, joka on ottanut 3 fragia, siellä 4 päätyvät. He hyvää suorittamista heiltä. NJJ on ottanut 4 fragia, sitten siellä 6 tuonut tuon Aspokan manager-tiiminsä ja ainoana pistenikkarina sitten heidän joukkueestaan, plus tietysti sijoituspisteet. Ja Rise 94, 4 fragia sieltä 7 TV-loppusijoitukselta. Ja muita henkikohtasuorituksia ei mainittavia taida olla. Mennään katsomaan maisemia ja sen jälkeen palataan toisen erangelin merkeissä. Suosittelen ehdottomasti teidän nettiä niin isolle kuin pienillekin yrityksille. Palvelu on erinomaista ja rahalle saa vastinetta. Olen Oula Harjukelo, toimin Pentikillä tietohallintopäällikkönä. Pentikko kotimainen perheyritys, se on perustettu 71 Anu ja Topi Pentikäisen toimesta. Pentikko on monipuolisen sisustamisen design-talo. Meillä on 3 omaa suunnittelijaa. He suunnittelee tekstiilisisustus ja kattaustuotteita niin arkeen kuin juhlaankin. Pentikillä on 46 myymälää Suomessa. Me toteutettiin TNetin kanssa verkkouudistus, eli meille tuli SD-WAN-tekniikalla uusi verkko, kahdennettu keskusmuuri ja uudet nettiliittymät kaikkiin toimipisteisiin. Samalla uusittiin myymälöiden langattomat verkot ja Helsingin toimistolle koko sisäverkko toteutettiin palveluna TNetiltä. Lähdettiin hakemaan kustannussäästöjä, toimintavarmuutta, semmoista sujuvaa etätyöskentelyä, kun se on se päivän sana. Tarjous oli edullisin verrattuna kilpailijoihin. Itse tykkäsin myöskin sitä myyntiprosessista, että se oli rehellinen. Siinä ei ollut mitään tyhjiä lupauksia eikä piilokustannuksia. Tosi tyytyväinen projektin läpivientiin ja varsinkin lopputulokseen. TNet on meille sopiva kumppani, sopivan kokoinen kumppani. Heillä on ketteryyttä ja sitten mahdollisuus reagoida nopeasti liiketoiminnan tarpeisiin. Parasta yhteistyössä on ollut semmoinen avoin ja ystävällinen ilmapiiri ja ennen kaikkea palveluasenne, että siellä kaikki pikkuongelmatkin on korjattu nopeasti ja tehokkaasti. Moro. Joo, istu vaan siihen. Joo, kiitos.
Sä olit hakemassa siis UX-designeriksi meille. Full-stack-devaajaksi. Joo, full-stackiksi hakemassa. Meillä on näitä paikkoja sen verran auki. Tässä on haastateltu designereita ja full-stackeja ja pari fronttikaveria. Sori, mulla meni vähän sekaisin. Mut hei, mistäs teknologioista sulla on kokemusta? Mä oon tehnyt fronttia pääasiassa Reactilla ja sitten päkkäripuolella .NET Corea. Ja sitten Azuren pilvipalvelut on kans tuttuja. Ja sulla on näköjään myös pari vuotta työkokemusta kerkennyt tulla. Joo. Okei. Sulla on ihan hyvä stäkki, pari vuotta kokemusta. Miten sä sanoisit sinällään, että mikä saisi sut erottua sit näistä muista hakijoista? Tai mikä on sun semmoinen niin kuin vahvuus? No, mä oon ainakin Global Elite CSGOssa. Kun olin pieni, halusin olla lääkäri ja auttaa ihmisiä. Se haave toteutui, vaikkakin eri ammatissa. Nyt kehitän algoritmeja, jotka auttavat tunnistamaan aivoverenvuotoja. Työssäni pääsen auttamaan muita ja mulla taas on apunani tuhansia asiantuntevia työkavereita. Tässä työssä yhdistyy kaikki, mikä on minulle tärkeää. CGI:llä pääsen itse vaikuttamaan oman urapolkuni suuntaan. Ja näin puolisen minuuttia etuajassa päästään jälleen studion puolelle katselemaan noita meidän meikäläisten pistetilanteita. Kaivetaan ne samaten tuosta esiin, mitkä saattoi sitten kuvien puolella. En tiedä, pääsikö tuosta mainos. Ei tarvitse kerätä oikeastaan tonne sen kummemmin, mutta mennään vilkuilemaan ne standingsit nyt. Meikäläinen ei vilkuilu opsia tässä välillä, vaan tein parikymmentä ponnerusta ja vedin lasin vettä. Meikäläinen on semmoinen haaste menossa. Mutta puhutaan siitä jollain muulla ajalla, vaikka tuossa jos pelin alussa sattuu olemaan sitä kuuluisaa tylsää. Ja tältä näyttää meidän pistetilanne. Siellä hän löytyy sitten, mikäs muu joukkue löytyykään sieltä kärjestä, kun edelleen oikeusministeriö, joka onnistuu nyt 18 pisteen kaulan repimään tuohon TVO-loppusijoitukseen. Eli TVO:n äskeisessä pelissä ei paria pistettä lukuun ottamatta, taisivat he sieltä 6 pistettä saada. Samalla kun sitten oikeusministeriö sen 20 pongoa napsotti tuosta ensimmäisestä Erangelista. Muuten Rovio lähinnä tekee jo kovaa nousua tässä alkuvaiheessa kautta nämä hyvät pelit nostaa useita paikkoja ylöspäin. Frendi Musa Cornerin myös sieltä pääsee nousua tekemään. Ja sitten jos katsotaan täältä pelaajastatistiikkaa, niin sieltä löytyy jälleen KK Albert, joka dominoi tuota viime viikon ensimmäistä päivää. Piste fragitilastoilla, niin
sieltä löytyy sitten tuota hän tältä päivältä. Ykkösenä 4 Fragiatti tuohon karttaan. Samasta kartasta sitten NJJ, Artlit ja Naegoe sekä Rise tuota 4 Fragia per nassu. Hyvää suorittamista kaikilta. Katsotaan vielä tuosta karttatilastot. KK Albert ottaa top kanasta ratingin 7.3 most killsin. Siinä on sitten koko 5 suora oikeastaan 4 fragillä ja näin päin pois. Siellä on sitten vähän vaihtelua. Longest kill rabu 184 metriä. Mitään hirveitä pitkiä shotteja ei täällä ole päästy sitten tekemään. Mennään katsoa Erangelin kartta-introa nyt sitten jälleen ja sitä myötä sitten päästään karttaa aloittelemaan. Tästä löytyy jälleen näitä kauniita Erangelin maisemia. Tämä taitaa olla tuosta Posinkin pääkaduilta. Ja näin sitten meidän hyppylinjamme, tai oikeastaan lentolinjamme hyppylinjahan on sitten siinä vaiheessa, kun hypätään sieltä koneesta, mutta lentolinja menee tuosta nätisti kentän poikki. Milisaari on nyt vähän niin sanotusti tuota paitsiossa, eli todennäköisesti ei päädytä sinne, mutta mitään varmaahan ei ole, jos se tuohon lentolinjan ihan viereen tuo rinki rapsahtaa, niin saattaa se sinnekin päin mennä. Tässä vaiheessa hyvä vetää aina sellainen pitkä veto, että mihinkähän se rinki menee. No, sanotaan nyt vaikka, että se itse asiassa, nyt heitän ihan lonkalta, että se tulee tuohon, päättyy tuonne pellolle tuohon tämän niin sanotun kissahillin ja tämän kompsa, mikä Fase vai Navi, ei kun mikä tämä kompsa nyt oli, niin sitten minä en ikinä muista, että minkä tiimin mukaan oli nimetty, mutta jonkun tiimin mukaan nyt joka tapauksessa Posinki ja jälleen tyhjäksi, siellä ilmeisesti olla käyty sitten lukemassa Afria. Oikeusministeri ei ole käynyt siellä katsomassa, että hyppäskö sinne nyt kukaan sitten alkuun. Ja jäävät nyt sitten molemmat tuommoiselle spliteille, tuo Afry jää tuohon, mikäs tämä nyt on nimeltään, Quarrylle. Ja nyt siellä itse tapahtuu jo sen verran, että laitetaan sitä in-game päälle, kun täällä on Luikero ja Beautyal ajelee täällä sitten. Ja Cheatsi on vasta löytänyt tänne sisälle, ei ole kerennyt ottaa tussaria käteen tappikoollakin, on ilmeisesti joku rallimeininki menossa. Ja näin siellä on sitten Vale juoksenteleeko aivan. Hei, Valella ei ole minkään sortin aseita. Täällä on nyt Hellonilla käynyt joku pikkusen ikävä tilanne. Ja nyt sitten jaetaan ukaajaa kohti sieltä. Ei tarvis kuin yksi kuti connectaa. Meikän vinkkelistä näyttää, että menee pikkusen nyt. Oi, ja sieltä sentti saa hyvin ukaajan sitten krokkeihin. Ja nyt varmaan lähdetään sitä plussia hakee 10. Tehdään AKM-lakin 18-10. Eikä aina siitä jaksaa mussuttaa sitä ministä, niin tämä AKM-hän tekee niin selvästi enemmän. Nyt sitten on kiire, joka ja todennäköisesti jää tähän, koska näin siitä saattaa sitten Frendi ensimmäisen pisteen tälle kartalle. Siellä pikku tämmönen niin sanottu laittomien aineiden sekoilu aloitettiin tässä heti kärkeen täällä päin, mutta ei se mitään. Sellaistahan tämä peli joskus tarjoaa, ja näin sitten meikäläisen veikkaus todennäköisesti menee pieleen. Voihan se vielä tonne rullata se alue, joo, mutta nyt sitten päästään kyllä nauttimaan tästä niin sanotusta lounaisrannikon tunnelmasta, ja se varmasti useille meidän pelaajille hyvin kelpaa. Terveiset vaikka Riselle, sinne hän onkin tuolta tuommoisen lounaisrannikon kaupungin löytänyt Primorskista, tai se ei tarvitse ihan lounaisrannikkoa. On se aika lähellä kuitenkin tuolta eteläpuolesta kotoisat seudut, onkohan siellä sitten, onkohan tässä nyt se Rauman meri vai mihinkähän se nyt sitten sijoittuu, joku sieltä päin oleva voi chattiin sitten kertoa, että mikä me tuolta nyt nimetään sitten Lounais-Suomen mukaan kunniaksi meidän kanaliikan kaikille lounaissuomalaisille pelaajille, koska heitä löytyy useita kappaleita. Näinpä sitten näyttäisi, että muulla ei ihan hirveätä taistelua käy. Täällä muuten taas sitten jostain syystä giganttia Optofidelity nokkapokkasilla, tai eivät nokkapokkasilla välttämättä, mutta hyvin lähekkäin ovat tiputtautuneet. Snakeillä ilmeisesti viime viikon jälkeen on saatu kaikki tuota luuttispotit ja muut sovittua, että ottakaapa te nuo, niin myöpä otetaan nämä, ja myöpä hyöpä nyöpä syöpä. Ei, no viimeistään nyt ei sitten, se ei ole niinkään mukava asia, mutta työpä ehkä olisi sitten semmoinen niin kuin klassisempi savolaishenkinen ilmaisu. Sieltä sitten vetää stidi, vetää johonkin puuhun siellä, samalla oikeusministeriö niputtaa porukkansa johonkin paikalle. Lähdetäänkö täällä muuten sitten itse asiassa tuonne Katkopsaa kohti, ja siellähän löytyy Afry, Murno ja Lepi Leppänen, ja Stidihän on niitä, silloin taas haulikko löytyy, joten Stidi nyt kuulee ilmeisesti, täällä muuten joku ampuu, käydäänkö hajulla, ja kyllähän sinne lähdetään SKS, ja haulikko löytyy, eli
niin sanotut kylkeenmenon varusteet. Siellä katsellaan nyt väärää rakennusta alkuun, mutta tiedä sitten, mitä tästä nyt murnolla on. Haju varmasti siitä, että oikeusministeriö tai joku tiimi siihen on tullut. Ei varmaan haju, että oikeusministeriö nimenomaan, mutta kattelee siihen sen suuntaan. Ja missä on Naigoinen? Tiedät, kävikö Naigois kunnolla siinä piikillä? Nyt ilmeisesti löytävät niin sanotusti toisensa ja on sinne tulee just vesityöukko ja Richard Kerekans. Ja nyt näyttää kyllä siltä, että jos Didi kuuli tuon auton, niin voi olla sitten semmonen tilanne, että ei huvita sittenkään tähän tanssiin lähteä, mutta katsotaan nyt, kun ei täällä ehkä servulla muutakaan niin kauheasti vielä näyttäisi tapahtuvan. Afri on vetänyt tämän Code Compsan nyt kiinni niin sanotusti, ja kyllä näin sitten on, että oikeusministeriö toteaa, että lähdetään me tästä sitten menemään, mitäpä tässä jäädä nyt tässä vaiheessa ottamaan turhia knokkeja ja menettää sitten pelaajia. Heillä kuitenkin tuo hallinta tästä divarista toistaiseksi on. Ja sieltä sitten pitkiä rotaatioita joutuu moni tiimi tekemään. Täällä on sitten Elisa vetänyt tähän tuolta. Siellä ilmeisesti viriteltiin hyppypallo juurikin näin. Ja jännä nähdä sitten, löytääkö OptoFidelity tässä semmoisen tilaisuuden tulla niin sanotusti pikku griffille. Ei OptoFidelity ole lähtenyt sieltä fiksusti tekemään omaa rotaatiota, koska tuolla on nyt paljon vielä hyviä compoundeja kyllä tarjolla, mutta valitettavasti ne täyttyy tuota pikaa. Tietysti tässä vaiheessa rinkiä ei vielä niin kauhean justiinsa ole. Ja nyt sitten onko Rise jäämässä tänne trendin pihtiin vai katteleeko tässä mihinkin se droppi tulee. No ilmeisesti se droppi nyt vähän sitten jonkinlaista nälkää herättää. Samalla täältä sitten Friendin musakorneri. Katteleeko sinne kans sitten dropin suuntaan? Ei oikeastaan taida kattoa vai? Joo, ei, Frendi ei ole tästä dropista ilmeisesti kiinnostunut. Rise siellä varmaan sitten hyvinkin on ja yrittää sitten tietysti päästä sinne. Eivät nyt sitten tajunnut, että se tonne rantaan tippunut. Eivät tajunnut selkeästi sitä. Rise sinne painaa sitten hakemaan sitä droppia ja saa sieltä varmaan sitten oikein miellyttävän setupin itselleen. Vilkastaan nopeasti. Sieltä löytyy crossa-kasiaksi. 3x, gillie, suitti ja kaikkea muuta mukavaa ja näin päin pois. Katsotaan, jääkö sinne. Sinne ei jää, kun se 8x sitten ilmeisesti Riseeltä löytyi tuosta pultista jo soppeli ja kiikari tähtäin järjestelmä. Osa pelaajista ei niinkään tuosta 8x kuulemma perusta verrattuna. Vaikka 6x meikäläinen on aivan eri suuntaan. Mä en oikeastaan muista juuri niin paljon perustakaan kuin sitä 8x, mutta kaikilla on pakko pelata. Pakko valitettavasti pelata, vaikkei välillä millään haluaisi. Siitä löytyisi muuten hyvää lentoa vähän rövelisi, jos saattaisi tuolle Stidille olla sekin mieleen. Semmonen, sen verran tämmösiä niin kuin mielenkiintoisia settejä kaveri aina välillä vetelee tuolla miksien puolella, mutta osaa kyllä pelata tätä peliä niin sanotusti tosissaankin. Viimeisimpiä tiimejä aika hyvissä ajoivat kuitenkin. Yksikään tiimi ei näytä siltä, että olisi jäämässä tuonne siniseen nyt niin sanotusti muhluamaan ja siltä nyt sitten on Aspo Comp löytänyt tämän kuuluisen katkan, mihinkä lähdetään herkästi rehdille. Antavat sieltä nyt sitä kuuluisaa epärehtiä, kun tykittävät tuonne vauhtiin, mutta ei siinä. Nämä laukaukset varmasti, jos sinne knokki saataisiin, niin sitten sen ehkä saisi finissattua, mutta kyllä niitä roteja kuuluu ammuskella silti. Sitä ei tiedä koskaan, joskus se tarraa sinne ja ilmanen piste on kuitenkin arvokkaampi kuin ne muutamat kuulat, mitä sinä missaa. Eli jos you miss all the shots you don't take, Michael Jordan ja Wayne Gretzky tainneet molemmat lausua tai olleet tämän saman viisauden kannalla. Tilanne jonkin verran siinä rauhoittuu sitten. Tässä ilmeisesti, joo. Mannen ei ole oikeasti tässä, vaan hän on jossakin tekemässä rotea. On ottanut kuulaakin sitten. I'm okay on siellä myös teidän ohjohtanut Winstrike Compsan. Sieltä nyt Manneni sitten edelleen kukaan jonkin verran. Ilmeisesti siinä menee sitten Manneni auto, jos me vaan nyt nähtäisiin se. Näin me nyt se nähdään siitä sitten ja Nitro GG:kin hyppää tästä näkymättömästä autosta nyt ilmeisesti ulos. Joo, semmoista mielenkiintoista. Pikkusen hankaloittaa meikäläisen elämää tämä, kun ei ihan varmasti tiedä, että mikä tässä on oikeasti tilanne. Nyt sitten on huohi painaa sieltä Mannen 69
knokkeihin ja Nitro GGG lähtee varmasti nostoa tekemään. Onko TNOY lähtee siinä sitten tykittelee AME OK jää siihen ja näin Ripper Roppeni pistää hyvän bodyshotin siitä. M24 menemään, AME OK joutuu siltä nyt sitten peruuttelemaan, mutta ilmeisesti TNOYkään ei ehkä ole viemässä tätä puskua loppuun, jos en ole ihan väärässä. Toisaalta mä en tiedä nyt oliko tässä sitä, no nyt siellä on sitten taas se näkymätön auto. Voi saane aika. Koitan tässä nyt taistelua sitten selvitellä, että mitä tässä tapahtuu. No, se on semmoista, mennäpä katsomaan mitä Lord Nyr ja Santeri puuhaa täällä, sekä Supakuf ja Gyrofin. He on ilmeisesti löytäneet nyt, kun zoomailevat hekin sitä näkymätöntä autoa siellä, mitä me ei nähdä, mutta pelaajat onneksi näkyy. Siinä otetaan eSportista rengaskin vielä ihan kostoksi ja nytkö siellä on sitten saatu se ajopelitoiminta selvitettyä. Santerilla on tuttuun tapaan Mini ja M4 käytössä ja näistä ollaan sitten huumoria väännelty silloin ja tällöin ja tuolloin. Meikäläinenkin on vähän lämmennyt tuolla M4 pelaamiselle ja nyt sitten kun Mini sai niin hieno skiniin, niin täytyy sanoa, että kyllähän silläkin pelaa, vaikka eihän se vieläkään damagea hirveästi tee. Mutta seiskan pyssyihin tottuneena on välillä hankala sitten tottua siihen, että joutuu osumaan oikeasti ne kuulat kunnolla. Seiskan pyssyllä riittää, että ykkösen napsottaa niin sanotusti nuppiin ja sitten voidaan katsella myöhemmin. Rinki meillä on sellainen, että siellä AFRY, eli AFRY, on aivan midissä. Ja nyt sitten aletaan utisille jakaa ilmeisesti, joka tästä tykittelee ohi. Samalla Santeri kuin ulkopuolella saa silti Capgeminin Vexartin knokkiin juurikin sillä minillä, mistä puhuttiin. Ja näistä Pinjan utisit pääsee vissiin ajamaan. Tässä on ihan pelattavaa seutua kyllä. Kyllä, se on myös vahvuus välillä tietää, että mihinkä kannattaa jäädä sitä pelaamaan. Varmaan jäävät tuohon kulmaan, se on erinomainen paikka itse tässä vaiheessa. Ja nyt sitten Levi Leppänen ja Murmo ja muut pääsee antamaan tämmöistä eteenpäin. Samalla Tsentti on ottanut Trovenori konttaamaan sillä kuvien ulkopuolella. Ja nyt Artleetti saa sitten Optofidelityltä Jyrpän. Ja kyllä täällä pikkuhiljaa alkaa, että Jyrpä on jäänyt sinne aivan pellolle, joten se sitten varmasti sieltä niin kuin pisteet napsautetaankin. Ja nyt sitten itse asiassa täällä on tilanne se, että Capgemini on puskenut tähän Efi-koodin kylkeen. Ja nyt siellä on ilmeisesti Rabu sitten, joka on jo vähän kerennyt. On siellä Ladapaappakin vielä pronettaa. Rabu on ottanut tuosta sitten tämä chopstickin päätyä haltuun. Ja sieltä lähtee nyt sitten savuttamaan ilmeisesti tietä itselleen. Ja Ladapaapalla on täällä nämä kirkkaankeltaiset vaatteet, joten sillä, no itse asiassa tuohon kun jää, niin saattaa aika hyvinkin piiloutua sinne, mutta tuota nyt sitten Santeri ilmeisesti lähtee sitä pommia sen savuun viskomaan, ei ole varmaa tietoa varmastikaan, että mikä tilanne tuo molly menee, se menee siihen mihinkä se menee, eikä siinä sitten mitään, Ladapaappa siihen suojasavuun itselleen nätisti asettaa, mutta kyllä nyt heillä on vähän kuumat paikat tässä varmasti, mutta nyt ei välttämättä ole sitten varmaa tietoa Santerilla. Ei olekaan, ja siinä nyt sitten Rabu ei saa häntä kokonaan pois. Varmasti yrittää nyt parhaansa tehdä, mutta nyt sitten se info siitä Rabuun sijainnista löytyy, ja pommikin lähtee. Se tekee sen 47 damagea, hyppää vähän tuosta. Pikkusen oli lähellä, että se oli aivan markkanen sinne syliin, mutta ei valitettavasti riittänyt. Toinen pommi häiritsee siinä kanssa sitten Efi-koodia, joka on muuten myös sitten tämän PUBG Season 12 yksi sponsoreista. Iso kiitos heille, he on monena vuonna olleet meidän sponsoreita, joten mahtavaa, että ovat jälleen mukana. Tämmöisellä jengillä ne täällä sitten työstää menemään, ja tuota, Santerihan on tuttu myös tuolta sitten Kanaliigasta. Muutenkin hän aika paljon hoitaa automaatiota ja muuta näihin meikäläisten peleihin. Muun muassa hänelle laitan viestiä aina, kun en osaa käyttää jotain tähän kästäämiseen liittyvää ohjelmaa tai plugaria tai muuta. Mennään nyt sitten katsomaan, sieltä Santeri lähtee tekemään nyt sitten pientä tuota flänkkiä täältä käytävän kautta, ja nyt sitten pitää varmasti joutuu tarkasti miettimään, saisiko, näkeekö Rabuun jalat siinä, no siinähän ne näkyy, ja näin sitten ei missään heittää vielä se ykkösen siihen päihinkin vielä, ja näin sitten finissaa vielä Rabuun siitä varmaan vähän, jos en tiedä, onko tuota pidennetty tuota aikaa, tuntuu niin pitkältä aina Ladapaappa kävi nollassa helassa tuossa myös, mutta nyt siellä sitten tykitellään siihen malliin, että näinkö siinä sitten Capgeminin kakkosjoukkueen pelit jää tältä kartalta tähän. Ilmeisesti ei, siellä onnistutaan kuitenkin sitten pronettelemaan tie pois, ja nyt sitten alkaa löytyä sieltä jotain jalkaa tai muuta sen verran, ja nyt kyllä näyttää tosi huonolta tämä tilanne, ja näin sieltä Supakuufia sitten viimeisen
Viimeisen laukauksen häneen pistää Santeriin vielä pommilla vähän Batmanerit sinne, vaikka tietysti se oli yritys saada se pommi sinne perille ennen kuin se on vihollinen poistettu pelistä. Ja he nyt sitten pääsevät tekemään rotaation kohtuun rauhassa varmasti tuonne alueelle sen suhteen, että ainakaan täällä heidän kanssaan sinne ei samaan aikaan ole jengiä lähdessä taistelemaan. Täällä sitten TN Oy painaa osuuspankkia, nyt meinaa rupsuttele jäädä sitten tuohon teräsaitaan tai tuohon, mikä tuo nyt on nimeltään. Piikkilanka-aitahan se taitaa olla, ei tarvitse ihan NATO-lankaa olla, vaan enemmän semmoista vanhemman mallista, mitä löytyy tuolta kaikenlaisen metsistä ja sitten sinne jalat tulee telottua aina vähän väliä. Osuuspankki pääsee alueelle, TN Oy ei alueella vielä ole. Ja nyt Efikoudi sitten tekee tuolta varmasti lähtöä, pystyykö Aspokon ottamaan heitä sitten vastaan. Heillä on tässä hyvä gatekeep-positio, jos nyt vaan piiput on kuumana ja osoittaa sinne suuntaan, mistä ne viholliset tulee. VJ sieltä ainakin vanhana kettuna, hänkin on tätä peliä pelannut ja kanaliikassa vaikuttanut useissakin tehtävässä, niin hän pääsee sieltä nyt sitten jakelemaan tänne tulevia autoja kohti, mutta sen verran aikaisin avaa tuon tuleen, että sieltä nyt ei sitten Lord Nyrja, Efikoodin muu porukka, Gyrofin Santeri ja Supagoofien, niin he nyt sitten tietää tämän jo, että sieltä ammuskellaan, niin nyt sitten näyttää siltä, että yritetään vähän katsoa tässä, että mihinkä sitä pääsisi tässä pelaamaan, ottaa niitä kuuluisia infoja. Siihen rinteeseen hän pystyisi tähän näin vetämään kiinnikin. Samalla täällä keskustassa käydään sitten kans ammusten vaihtoa. Siellä on pinja hieman pienessä, kun siellä on nyt sekä Valtorin nappulaliiga ja TVO loppusijoitus. Näkee tuolta jonkin verran. Käyväs katsomassa mitä Jananasna näkeekö sieltä utitsia. Yrittää varmasti sinne vähän puiden läpi, jos saisi semmoisen onnekkaan nokin. Nyt en tiedä näkikö tuossa pikkuiselta vilaukselta. Voi hyvinkin olla, vaikea sanoa. Joka tapauksessa pian lyö tuo rinki kiinni ja nyt on kyllä sitten pahan näköisessä paikassa sinällään Efikoodi, mutta sieltä nyt jos pystytään, ilmeisesti Garudi nähdään ainakin sieltä mökin sisältä ja nyt on muuten Bonhuohilla hyvä kulma ja pääsee sieltä jakamaan. Saa sieltä Santerin kyykkyyn, pystyykö sitten Nyri vastaamaan tähän, esimerkiksi heittää kyllä stunin siihen. Samalla kyllä lähtee hyvä spray, pikkusen meinaa lähteä röpöttämään. Mutta sieltä saa hyvin sitten Gyrofin ottaa vielä Rinkenroppen ja nyt on enää Garudi siinä sitten jäljellä. Ja pystyykö Garudi tekemään leffat tässä? On rupsuttajakin vielä pystyssä, meikäläinen puhuu ihan läpi ja päähän. Ja näin se sitten Garudi löytää Gyrofinin sieltä viimeisenä ja Efikoodi jää siellä 15. Ja sieltä lopulta saunaklonkku Ripperopperi painaa pohjaa ja täällä nyt sitten ilmeisesti pinjakin on aika limbossa, kun alue on tuohon tullut. Ja täältä pääsee sitten OP Omega tykittelemään tuonne suuntaan bildieltä. I'm okay. Ja nyt sitten viimeistellään alueen puolesta. Ja näkeekö täältä sitten Jenna ja muut mitenkä tuonne esim. TNOYn suuntaan ilmeisesti ei ihan loputtoman paljon sinne päin pystytä katselemaan. Tiedetään myös, että oma rotaatio painaa päälle, Final painaa kuin ulkopuolella Cheatsin pohjaa ja nyt siellä sitten Rovio pelaa tämmöstä melko pientä tappikoa ja sen spreihin Vale joutuu jatkamaan matkaa yksin tuohon suolle ja nyt sitten Rovio pelaa aika pientä koppia itsekseen ja Vale jää siihen tykittelemään, mutta sinne sitten jää lopulta Rovion käsittelyssä Hellon Onein porukka. BioIdeal ottaa Stidin konttaamaan kuvien ulkopuolelta aika lähellä kuvia oikeastaan. Siinä on nyt sitten Friendin Musa Corneri tehnyt liikehdintää kohti tätä oikeusministeriön compoundia. Samalla Von Huo vetää tähän nyt ihan pinjan keskelle ja Santsulla on kyllä nyt siinä paikka ja näin. Näkyy Von Huo, mutta ei ihan tarraa niin hyvin, että saisi siitä pohjaan ja nyt sitten lähdetään sitä hakemaan sitä pistettä. Richard Kereisen lopulta sieltä hakee ja painaa pohjaan asti. NJJ löytää sitten Garudin, joka itse asiassa taisi jäädä omaan auton alle, vaan mitähän tässä nyt tapahtui sitten jotakin sen suuntaista sekoilua. Aspokomp vetää tästä sitten eteenpäin ja rupsuttaa ja viimeisenä jää kodeelle. Tauno Nissinen on sitten eliminoitu pelistä pois. Ja nyt on sitten tullut täällä Mr. Sauna Klonkku and the team. OP Omega tullut tänne TVO-loppusijoituksen mestoille. Katsotaan, saako Sauna Klonkku tässä viriteltyä leppolasi. Nyt on kyllä Rick Harder ihan ilmaisena siinä. Ei saa sitten tuohon hyvää tagit pistää päähän. Yrittää saada siitä finissin. Totta kai vielä
vielä Rick Harderista, mutta ZZ-Lohi ja Oketi nyt häiritsee. Hyvänäköinen pommi tulee. Tähän kyllä pitäisi Rick Harderin kaiken järjen mukaan jäädä. Näin jääkin. 62 damagea riittää finissaamaan. Siinä sitten lähdetään varmasti heittämään savuja sinne omille päin miettineen. Heisenberger on siellä knokissa, mutta nyt on sitten Oketin tulossa täältä jo kylkeen. Ja nyt kuuleeko sauna? Nyt kuulee saunaklonkku tämän, kun meikäläinenkin studio nosti kuulee, mutta Oketin vetää pitemmän korren ja näin sitten OP Omega jää TVO loppusijoitukselle. Rise ja Rick Harder on menetetty tässä taistelussa, Rovio häiritsee Okettimen siinä vetäytymistä takaisin compoundin. 5 Frankia on TVO loppusijoituksella tällä hetkellä taskussa, samalla Aspo Komp on tullut tähän jakamaan hillille sitten Rovion suuntaan ja nyt sitten Gigantti on ilmeisen pienessä täällä. Että varmaan Jaspuuni yrittää odotella, että tuonne jää kittaa aivan alueen reunassa, ja Jaspuuni yrittää odotella, että jos Xmus jäisi paikalleen, saisi minillä ammuskeltua. Miten mä katsoin, että jotenkin oli hänellä pultti siinä, että varmaan voisi sitten pikkuhiljaa sitä shottia ruveta ottamaan, jos aikoo. Nyt se lähtee sieltä sitten ampumaan, mutta valitettavasti sieltä antaa VJ kyllä saman tien takaisin päin, ja nyt sitten Stone JJ saa Xmuksen, mutta samalla VJ saa sen Jaspuunin ja saa sieltä vielä painettua pohjankin asti. Xbox ja Artlit on molemmat knokissa täällä samalla kuin Snake Case, sillä on sitten ihan oma käärmehomma menossa, mutta Frendi tulee siihen sen verran pahasti, käy hakemassa ilmeisesti ilmaiset poistone, ja JJ saa siitä kuitenkin Xboxista pisteet, koska Jemmo ottaa samalla Snake Casein ja näin sitten Rovio äskeisen pelin kakkosjoukkue jää siinä sitten ikävästi. Stidillä on ollut täällä nyt joku ihan ikioma projekti ja se on nyt kostautunut sitten ikävästi. KK Albertti ja Stidi antaa ilmeisesti siinä nyt sitten lähinnä neuvoja, että tuossa ne nyt on ne vihut siinä makaa ruumissa. Siinä on Nitro GG myös näin naigo ja sitten painaa se sieltä Nitro GG:n. Voisi kuleksimasta bildiä jää sijalla 8, mutta valitettavasti Stidin nostaminen on mahdoton tehtävä. Tämä oikeusministeriö tyytyy siihen, että otetaan 3 fragia tässä vasta taskuun ja Stidi nyt jääköön sinne sitten spektaamaan ja kertomaan niitä mielipiteitään sieltä niin sanottu studion puolelta. Se sitten lohjottaa NJJn ja nyt on sitten tulossa. Beautyal jää siinä Jemmolle ikävästi tume ottaa sen Z-Lohen knokkein ja nyt sitten Tsentti ja Luigero pitäisi tästä kertoa. Heidän pitäisi päästä tästä nyt painamaan sitten päin. Ottaa Tsentti hyvin siitä. Jemmoa laitetaan knokkiin Luigiron toimesta. Ja tässä nyt näyttää Frendin toiminta. Hyvältä, ai saa vielä Jemmon pohjankin. Jemmo oli siinä ilmeisesti puskemassa tuohon puulle. Mutta näin sieltä sitten Lukko makselee. Ja VJ otetaan sieltä kans. Ja nyt sitten samalla ZZ-Lohi saa NJJ ja Koko Albert tumeista pisteen. Ja näin Aspo Komp sitten jää tähän hillille oikein komeaan rivistöön. Valitettavasti, kun vie ulkopuolella Pinja ja Valtorin nappulaliiga käy sitten viimeisen taistelun sikäli, että Pinja sieltä vie voiton. Ja näin sitten pääsevät pelaamaan vielä 3:lla tätä. Putisi on menetetty aikaisemmin, mutta pystyvät tästä vielä top 5-paikan itselleen napsimaan. Ja mikä sen herkullisempaa olisikaan sitten. Oikeastaan nyt tämä näyttää siltä, että KK Albert on lähtenyt tähän tekemään jo etenemistä, mutta nyt sitten tämä saattaa maksella ja pikkusen liian paljon, kun siellä Purno pistää hypyistä Albertia päin. Töttörö! Siinä on kyllä nyt ollut sitten tähtäin kohillaan ja näin sitten pystyvät sitten ottamaan Afry sieltä. Murnon alas, Murno pystyy ottamaan KK Albertin alas ja nyt sitten on kysymys, että pystyykö oikeusministeriö tekemään nostoa. Luulen, että näyttää vähän heikolta. Naigo ja Trovenor pelaa tässä nyt ihan alueen reunaa ja nyt sitten pitäisi TVO loppusijoituksenkin sieltä lähteä alueelle. Samalla Luigero näkee nyt sen Trovenorin, mutta ei valitettavasti tarran nuo slärän kuulat. Ja näinkö siinä käy kyllä Naigoa ja menee sinne nyt sitten KK Albertia nostamaan ja tähän kun jonkun sortin savusauna viritellään, niin se saattaa olla ihan mahdollista se nosto tehdä, mutta Rovenorilla on nyt iso tilanne yrittää saada sieltä sitten knokki, mutta käy valitettavasti väärin päin. Eli Richard Kere saa sitten Trovenorin knokkiin ja nyt sitten siellä taitaa koko Afry. No ei itse asiassa osoitakaan pysty tänne päin, siellä ei itse varmaan tiedetäkään, että Naigo ja KK Albert on täällä nyt sitten pystyssä ja nyt sitten Aikoe lähteekö vielä Trovenorin nostamaan, sieltä kyllä lähtee ja KK Albertilla on sitten pikkusen tiukka paikka siinä yrittää tästä savuilta pelata. Menee kyllä nyt rohkeasti sitten toisaalta, jos pääsee tuohon tarpeeksi lähelle tuota rigiä, niin siinä ei välttämättä niin lähelle näe sitten Afrya. Afry on siirtynyt tähän nyt sitten rigin eri laitaan, kun eivät voi tuolla alueen ulkopuolella enää pelata, joten
periaatteessa voi olla mahdollista, että sieltä nyt sitten KK Albert. Kyllähän löytää semmoisen paikan, mihinkä häntä ei nyt akuutisti kukaan näe. Ja ei välttämättä uskalla, ei pysty itse asiassa edes piikkaamaan tästä, joten hänellä on hyvä positio. Siihen pystyy Naiku ja Trovenori autolla todennäköisesti sendaamaan. Samalla nyt sitten Pinja sendaa täällä kohti TVO loppusijoitusta. Variksen poika lähtee kittaamaan siinä. Samalla nyt pitäisi TVO L:n okeettimen olla kuullut. Tämä sieltä löytyy MG3 ja kolmosen kilkkattimia. Samalla siellä nyt sitten Naiku ja pääsee sinne Afrylle jakamaan. Ja kyllä nyt muuten sitten näyttää siltä, että oikeusministeriö ei ole tullut tähänkään pelin leikkimään. Sieltä laittaa flashy ja nyt on kyllä erinomainen. Siinä lähtee kättä lippaan. Ja KK Albertti pistää UID:llä kohtaamaan ja Luikero kohtaamaan, mutta sieltä sitten Tsentti treidaa tämän hyvin. Ja nyt lähtee varmasti siinä sitten nostoa tekemään omista. Ja nyt pitäisi sitten saada KK Albertin apuja noista Naikoista ja Trovenorista, jotka on tuolla. He on vielä alueen sisällä tuossa, mutta kannattaako jäädä sinne nyt pelaamaan? Täällä valitettavasti nosto tapahtuu ja sen tilanne ei sen paremmaksi mene. Okeetin ottaa siellä Variksen poja, mutta Santsu treidaa hyvin. Ja nyt sitten se on Tsetset lohella tilanne, kun pitäisi yrittää se viimeinen pelaaja sieltä saada. Ja näkee siihen hyvin, mutta nyt valitettavasti mielenkiintoinen ratkaisu lähteä katselemaan muualle tässä välissä. Nyt pitäisi nähdä, se Flatbeatsi on siellä vetämässä kohti aluetta ja oikeusministeriö jää sitten lopulta Afryn käsittelyssä sijalle 5 ja ei pysty siitä sitten hienon pelin jälkeen tai hienon jatkopelityksen jälkeen tekemään mitään, mutta Pinja jää sieltä, kun Tsentti käy finissaamassa. Santsu ja Tsetset Lohi saa sieltä sitten Flatbeatsista pisteet ja pelastuu tässä tilanteessa. Täpärästi nyt sitten on kyllä Friendillä varmasti tieto, että täällä joku yksittäinen pelaaja on täällä toisella puolella tätä rigiä. Ja nyt UIDL menee vaan piikkaamaan ihan rohkeasti Aaran kanssa. Okei, aivan niin, siellä on semmoinen fiilis tai riidi, että siellä ollaan vähän kauempana. Se on varmasti ihan totta. Ihan totta, mutta nyt sitten mennään hyvin, mennään useammalla pelaajalla sieltä hakemaan. Ja ei ole varma tieto, että missä se Tsetset-lohi on. Mutta tieto on, että jossain se sieltä löytyy. Nyt sitten Afry on tullut tähän peliin voimakkaasti. He on 4 pelaajalla edelleen pystyssä. Sieltä löytyy 3 fragia tähän karttaan. Mutta tästä lopusta, jos pystyvät ottamaan lisää, niin sehän maistuu. Ja Richard Kerehän sieltä sitä tilannetta avaa lisää. Nappaa sen Tsetset-lohen viimeisen TVL-pelaajan. Eli nyt se on Friendi Musa Corneri ja Afry Friendi 3:lla ja Afry 4 pelaajalla taistelemassa. Juuri tästä loppuringistä sekä tämän kartan voitosta. Face 7 meillä on lyönyt kohta, tai ei ole lyönyt vielä kiinni, mutta lyö kiinni. Joukkueet on ihan niin sanotusti hököllä toisistaan, eli tässä ollaan hyvinkin lähekkäin. Nyt varmasti ruvetaan näkemään Friendi Musa Cornerissa 9 fragia kerennyt ottaa tähän väliin, jotta heillä on tulossa iso peli joka tapauksessa. Äskeisestäkin pelistä otettiin hyvät pisteet ja päästiin sitten sitä kautta avaamaan tuota pistetiliä. Nyt on Afri tullut tosi todella hyvin murno tähän ihan lähelle kärkkymään. Ei valitettavasti löydy kuin 1:n kypärä, mutta en tiedä, onko BlueIdealilla joku info tästä. Lähtee heittämään Nadea sinne yli. Se joku riidi jostain pelaajasta siellä päin on, mutta murnosta ei välttämättä ole. Ja Afry kyllä varmasti osaa näitä matseja. Matseja pelaat ottavat varmasti rauhallisesti tietävät, että heillä on etulyöntiasema, heillä on mies ylivoima pakosti, koska 7 pelaajaa hengissä ja heistä on hengissä 4. Nyt sitten Friendillä ei ole selkeästi varmaa tietoa tästä vielä, että mikähän mahtaa olla tilanne sen suhteen. Nyt lähtee tämä granaatio, mutta kävelekö Tsentti suoraan siihen? Kyllä menee muuten lähelle ja 49 damagea tekee. Tsentti melkein epähuomiossa kävelee siihen ala suoraan Keren granaattiin, ja nyt Richard Kere joutuu sitten hiilaamaan, sieltä tulee hyvä pommi viereen, lähtee Beautyal heittämään siihen uutta pommia, nyt se Richard Kere sitten tekee siellä liikehdintää sivulle päin, ja varmasti yritetään nyt hakea sitten sitä entryknokkia, että päästäisiin myllyttämään. Face 8 tiivistyy ringin keskelle niin kuin kuuluukin, ja nyt on hyvä sitten Tsentti joutuu piikkaamaan siitä, ja näin on sitten Afrylla siinä 2 piippua kuumana siihen suuntaan. Beautyal pistää siitä hyvät spreit, mutta valitettavasti nyt sitten Luikero jää siinä Lepi Leppäselle. Ja kyllä näyttää nyt sitten siltä, että joutuu Beautyal tekemään varsinaisia suorituksia, että pärjää tässä, koska hän on yksin 3 pelaajaa vastaan. Ja näin sitten sieltä vesityöukko ja Richard Kere tulee hyvällä treidillä. Ja näin Afry saa tästä voiton ja 7 fragia vyönsä alle. Kova suoritus heiltä.
ehdottomasti hienoa nähdä Afry suorittamassa tällä divarilla. Tässä divarissa myös hän tulevat nelosdivarista, nousivat sitten tuon ylemmän karsinnan kautta tänne kakkosdivariin. Richard Kere 4 frakia, Murno 2 frakia, Lepi Leppänen 1 frakia, Vesityökko jäi nollille, Beautyal 4 frakia, Tsentti 3, Luigero 2, Kakhorror 0. Siinä myös Frendi jatkaa tätä tänään hyvin alkanutta pelipäiväänsä. TVO-loppusijoitus on siellä 3. Siellä on otettu 3 ZZ-lohelle Okettimelle, Rise ottanut 2 ja Richarder 1, eli 9 frakin kolmossia. Saavat sillä varmasti tiivistettyä tuota oikeusministeriön karkumatkaa pikkusen. Nelossialle Pinja, Santsulla 3 fragia siellä. Sitten vitossialle tämänhetkinen sarja kärki oikeusministeriö, sieltä löytyy yhteensä 4 fragia. Muita suorituksia. Nitro GGG onnistuu 3 fragia ottamaan siellä 8 ja Pildie tänään pelaavat 3 ilmeisesti suurimman osan päivästä. Ja näin, mennään me katsomaan mainoksia tässä välissä ja palataan sitten sarjataulukon kanssa. Suosittelen ehdottomasti T-Nettiä niin isolle kuin pienillekin yrityksille. Palvelu on erinomaista ja rahalle saa vastinetta. Olen Oula Harjukelo, toimin Pentikillä tietohallintopäällikkönä. Pentikko kotimainen perheyritys. Se on perustettu 71 Anu ja Topi Pentikäisen toimesta. Pentikko on monipuolisen sisustamisen design-talo. Meillä on 3 omaa suunnittelijaa. He suunnittelee tekstiilisisustus ja kattaustuotteita niin arkeen kuin juhlaankin. Pentikillä on 46 myymälää Suomessa. Me toteutettiin T-Netin kanssa verkkouudistus, eli meille tuli SD-WAN-tekniikalla uusi verkko, kahdennettu keskusmuuri ja uudet nettiliittymät kaikkiin toimipisteisiin. Samalla uusittiin myymälöiden langattomat verkot ja Helsingin toimistolle koko sisäverkko toteutettiin palveluna T-Netillä. Lähdettiin hakemaan kustannussäästöjä, toimintavarmuutta, semmoista sujuvaa etätyöskentelyä, kun se on se päivän sana. Tarjous oli edullisin verrattuna kilpailijoihin. Itse tykkäsin myöskin sitä myyntiprosessista, että se oli rehellinen. Siinä ei ollut mitään tyhjiä lupauksia eikä piilokustannuksia. Tosi tyytyväinen projektin läpivientiin ja varsinkin lopputulokseen. T-Net on meille sopiva kumppani, sopivan kokoinen kumppani. Heillä on ketteryyttä ja sitten mahdollisuus reagoida nopeasti liiketoiminnan tarpeisiin. Parasta yhteistyössä on ollut semmoinen avoin ja ystävällinen ilmapiiri ja ennen kaikkea palveluasenne, että siellä kaikki pikkuongelmatkin on korjattu nopeasti ja tehokkaasti. Moro.
Joo, istu vaan siihen. Joo, kiitos. Sä olit hakemassa siis UX-designeriksi meille. Full-stack-devaajaksi. Joo, full-stackiksi hakemassa. Meillä on näitä paikkoja sen verran auki. Tässä on haastateltu designereita ja full-stackeja ja pari fronttikaveria. Sori, mulla meni vähän sekaisin. Mut hei, mistä teknologioista sulla on kokemusta? Mä oon tehnyt fronttia pääasiassa Reactilla ja sitten päkkäripuolella .NET Corea. Ja sit Azuren pilvipalvelut on kans tuttuja. Ja sulla on näköjään myös pari vuotta työkokemusta kerkenyt tulla. Joo. Okei. Sulla on ihan hyvä stäkki, pari vuotta kokemusta. Miten sä sanoisit sinällään, että mikä saisi sut erottua sit näistä muista hakijoista? Tai mikä on sun semmonen niinku vahvuus? No, mä oon ainakin Global Elite CSGOssa. Kun olin pieni, halusin olla lääkäri ja auttaa ihmisiä. Se haave toteutui, vaikkakin eri ammatissa. Nyt kehitän algoritmeja, jotka auttavat tunnistamaan aivoverenvuotoja. Työssäni pääsen auttamaan muita ja mulla taas on apunani tuhansia asiantuntevia työkavereita. Tässä työssä yhdistyy kaikki, mikä on minulle tärkeää. CGI:llä pääsen itse vaikuttamaan oman urapolkuni suuntaan. Sieltäpä sitten päästään takaisin studiotunnelmiin. Hieman jo kerkesitte nähdä tuosta, minkälaisessa pistetilanteessa tällä hetkellä eletään. Käydään kuitenkin tuolta statistiikkasivuilta katselemassa vähän lisää näitä statseja. Eli oikeusministeriö jatkaa kärjessä 71 pistettä heillä. TVO-loppusijoitus kirii kiinni pikkuhiljaa. 60 pistettä löytyy taskusta. Ja Frendi Musa Corneri on noussut sinne nyt sitten yhden sijan ylöspäin. Sen myötä tarkoittaa luonnollisesti se sitten sitä, että Rovio tippuu yhden pykälän alaspäin. Frendi on vetänyt nyt pari kovaa peliä tähän. Rovion viime peli ei selkeästi lähtenyt ihan samalla lailla kuin Frendyllä, joten Frendi nyt siellä sitten kolmantena 53 pisteellä. Aspokon manager saa sieltä vähän pisteitä lisää kaivettua tuossa pelissä. Ja näin siellä on sitten itse asiassa Aspokomp ja OP Omega sen onkohan tämä nyt viimeisimmän tiebreakerin varassa, eli sijoitus viimeisimmässä kartassa, mikä nyt taitaa olla sitten se, koska heillä on täsmälleen samat sijoituspisteet sekä fragipisteet. Anyways, Efficode palaa pikkuhiljaa pikkusen yhden pykälän ylöspäin takaisin äskeisen pelin myötä sieltä, ja Gigantti tippuu alaspäin, muita suuria muutoksia.
ei oikeastaan siellä sarjataulukossa tapahdu. Afry nousee siellä nyt sitten neljäs ja komeasti tuossa toisella sivulla aivan tuohon jo top 8 paikkojen, oikeastaan top 7 paikkojen tuntumaan 29 pisteeseen tuolla kana-ateriallaan. Ja sitten vilkaistaisiin, mitä pelaaja statistiikka siellä sanoo. Pewdiepie on päivän fragi-liideri 7 fragillä. Koko Albert tulee toisena ja Artliit 6 per nassu. Koko Albertilla huikeet damaget sieltä löytyy myös. Samalla Rise on 6 fragillä siellä kans. Torment leadersiksi nousee nyt sitten KK Albert äskeisen kartan perusteella. Näin sieltä sitten Pewdiepiellä on kovin kovas rating most kills. Sieltä löytyy Richard Kerr ja Pewdiepie sekä muilta sitten sijoilta. Löytyy Richard Kere most damage ja longest kill sauna klonkku 476 metriä. Sitten laitetaan seuraavan kartan intro tulille. Ja näin saavutaan sitten tämän kauden kakkosdivarin ensimmäiseen weekendiin. Ja te, jotka ette ole sitten välttämättä seuranneet tätä PUBGin karttapolitiikkaa, niin tosiaan weekendihän on virallisesti nyt myös mukana tuossa eSports-mappikierrossa, jonka myötä se sitten myös meillä kanaliigassa tällä kaudelle ensimmäistä kertaa tulee tuota näihin turnauksiin. Sitä pelataan pikkusen harvemmin kuin tuota, muistaakseni Erangelia ja vähän ehkä harvemmin vielä kuin Miramaria, mutta joka tapauksessa pelipäivät on otettu niin, että näitä weekendiä sekä Taegoa, mitä pikkusen noita Erkkoa ja Mirkkua vähemmän on, niin se on tarkoituksellisesti niin, että nämä weekendit ovat sitten kuitenkin peräkkäisinä karttoina 2 kappaletta. Ihan vaan sen takia, ettei sitten pelaajien tarvitse orientoitua pelaamaan tätä ja saman tien hypätä pelaamaan sitten jotakin muuta karttaa seuraavaksi. Henkilökohtaisesti pidän tällaista ratkaisusta, mutta totta kai varmasti jollekin se, että tämä olisi vaikka kerran päivässä, saattaisi olla sitten miellyttävämpi. Mutta ratkaisu on sellainen kuin millaiseksi se on tehty. Tiimit varmasti löytävät täältä nyt sitten hyppypaikkoja. Lumberyardin näyttää jäävän tyhjäksi ja se on muuten meikäläisin ihan all time favorite paikka. Voin siitä kohta vielä osoittaa oman ihan lempikotirakennuksenkin. Ja nyt näyttää muuten sitten siltä, että Xmus on painamassa tästä hyvää tahtia tuota Valtorin nappulaliigan ohi, mutta ei taida olla pyssyt vielä niin sanotusti pystyssä, vaan heleko Xmus suoraan tänne itse asiassa. Ei näkee ehkä tuon auton tuossa. Sieltä lähtee sitten kodeen antamaan vähän vauhtia. Ilmeisesti MP Femmalla tai jollakin. En ole ihan varma mikä pyssyt oli. Rinkihän tulee niin, että se Lumberyardin meikäläisen kotimesta tai suosikkimesta olisi ollut sillä ihan mestoilla. Kraniikkiin hypännyt täällä sitten Efi Code. Ja tähän nyt sitten TVO-loppusijoitus on jättäytynyt tähän viereiselle compoundille. Ja nyt me ollaan sitten tässä Xboxin kyydissä, kun samalla siitä vetää sitten Afryn porukka ohi ja ei ilmeisesti, ei nyt lähetä kuitenkaan, nyt Xboxilla käy pikkuinen lapsus tuon auton kanssa, mutta ei lähde Afry kuitenkaan hyökkimään tähän suuntaan. Jatkavat matkaa, selkeästi semmoista rankedista tuttua huumeilua ei täällä tuota servulla harrastetaan, mikä on ihan tervetullutta tietysti, kun vähänkään enemmän tosissaan pelataan. Oikeusministeriö on löytänyt Natsunovasta sitten itselleen kodin ja Naigo ei itse, no taitaa hypätä kyllä laskuvarjotalon katolta, että sen takia näyttää sitten tuolta. Ringin midistähän löytyy tämän näköinen paikka. Olen joskus yhden pelin, voittopelin pelannut täältä päältä. Voin kertoa, että ei muuten ole lempskaripositio sinänsä, mutta toisaalta semmoinen paikka, että sinne kun olisi tajunnut ottaa parit noita suojia, niin siellä olisi sitten pelattu varmasti huomattavasti helpomminkin. Mutta nämä tornit on sitten Vikeni tämmönen oma pikku suola ja täytyy kyllä sanoa, että niiltä pelaaminen on yhden jos toisenkin laista. Mutta ehdottomasti mielenkiintoinen lisä. Gigantti tekee Lumberyardille nyt sitten siellä liikehdintää ja nyt sitten siellä Artleet ja vesityöukko siellä ottaa sitten fightia ja näin vesityöukko jää ja sieltä pistää Artleet ja sitten vesityöukon pohjaa ilmeisesti. Ovatko he täällä tulleet samoille paikoille? No eivät ihan, siellä on kyllä sitten myös Xmus Roviolta pistää latailee haulikon siitä valmiiksi, että nyt jos tänne joku tulee siinä Xmuksella taisi äsken olla se ralli menossa niin sanotusti, mutta täällä sitten Lavenista löytyy menoa ja meininkiä. Sinne pari tiimiä helposti uppoaa tuommoisen kaupunkiin, mutta eivät ole tietenkään alueella. Lumimyrskyt starttaa, ne on semmoinen asia mitä ei löydy kuin pelkästään tästä weekendistä.
varmasti monelle asia myös, josta eivät suunnattoman paljon pidä. Meinaisin sanoa, että jotkuthan niistä varmaan pitää, mutta kyllä täytyy suoraan sanoa, että en keksi yhtään sitä ihmistä, joka olisi ihan suuri näiden fani utisi. Käy siellä sitten metsässä seikkailussa Santsun kanssa, ja siellä nyt sitten näyttää siltä, että syökö, ei, kyllä se karho olikin jo kuollut, se vaan tuli meille pyksen leittinä. Nyt sieltä sitten toinen Nalle karjuu, ja tämä nyt on sitten valitettavasti omassa muuta rajun näköistä touhua tämä, kun nyt on grafiikka-asetukset sen verran kovemmalla kuin meikällä normaalisti, eikä ole tuo korean reitingin päällä, niin näyttää kyllä pikkusen epämiellyttävältä, mutta toisaalta tämä on aikuisille tarkoitettu peli ja sitä myötä aikuisille tarkoitettu lähetys. Mutta näistä laatikoista sitten löytyy, katsopas mä haluan vilkuilla mitä täältä löytyy. Näistä löytyy nyt sitten kaikenlaista pientä, ilmeisesti, no ei sieltä nyt mitään löytynyt semmoista niin kuin ihan groundbreaking. Muistaako eSportsissa näistä laatikoista sitten käytössä se, että löytyykö täältä esimerkiksi kolmosen vehkeitä tai niitä harvinaisia juttuja. Hyvät lootit, joka tapauksessa saa tästäkin löytyä SLR ja useampaa krippiä paljon kuulaa. Katsotaan vielä nyt täältä sitten viimeisetkin, että mitä täältä. Tämä on melkoinen luolasto. Polar Bear Mask, siitä saa semmoisen nallenaamarista, niin voi hämätä vihollista. Ei taida olla niitä kolmosen kamppeita kuitenkaan, ellei sitten todella harvinaisia ole ne. Joo, toistaiseksi ei näytä siltä. Täällä sitten karhu vetää. Siellä on toinenkin karhu vielä jäljellä. Kylläpä kyllä, sieltä löytyy semmonen karhuluola ja sieltä on nyt sitten käynyt ilmeisesti samalla giganttina, joka rupeaa pelottamaan tuo karhujen murina tässä niin paljon, että en uskalla kuunnella meikäläisille tuommoiset äänet. Vähän noista tulee mieleen semmoista vanhojen aikojen. Joo, siellä Santeri sitten finissaa itse omansa. Voi. Onko jäänyt sitten ilmeisesti kyydistä pois bildielle? Kyllä näin näyttäisi olevan, joo. Kyllä siellä on Mannen hopotus saatu servulle ja Mannen on saanut siinä sitten efikoidilta yhden pelaajan, jonka sitten Santeri finissaa supaa kuufien tyylikkäästi ajamalla päältä. Siinä varmaan ei olisi pystytty nostoa tekemään joka tapauksessa, joten sinällään tuskin suuremmasta vahingosta pelillisesti on kyse. Ja joukkueet kyllä hakeutuu nyt sitten tänne Lumberyardia kohti. Siellä on gigantti ilmeisesti käynyt luuttaamassa tähän tulleet boksit kyllä vaan. Siitä on löydetty varmasti melkoinen arsenaali kamaa. En kyllä tiedä montako näitä laatikoita tässä nyt tässä kohtaa. Ei näy kuin tuo yksi. Missä ne loput? No tässähän ne loput on sitten. Sieltä on haettu sitten isot boksit ja kaikki muut. Nämä rypäleboksit on Weekendin ja Taigon molempien erikoisuus, eli sieltä tulee useampi laatikko yleisesti. Siellä ei kyllä kun siinä päälaatikossa vaan niitä hyviä parhaita kamppeita ole, mutta kolmasen kypäriä ja liivejä saattaa sitten löytyä ympäri hujaahan noista pikkubokseista. Eiköhän siinä sitten mitään, sittenhän niitä on. TVOL, eli TVO-loppusijoitus löytää itse asiassa tuolta compoundista, ja nyt sitten täällä ajellaan sitä kuuluisaa meininkiä. Meno on kuin Mad Maxissa, mutta vähän niin kuin talviversio Mad Max Goes Lappi vähän tyypillisesti. Tässä on vähän semmoista Lapin tuntua tässä weekendikentässä, ja jos ei jollekin ollut vielä tiedossa, niin käydään nyt täällä ihmettelemässä sitten Train Stationia vielä, eli tämähän on tosissaan Central Railway Station. Tämä on saanut muun muassa yksissä karsinnoissa tätä esittelin, mutta tämä on tosiaan innoituksen Helsingin rautatieasemasta saanut. Tässä on vielä VR-logoa selkeästi Weekendi Railways hieman ottanut vaikutteita. Ja kun tämä Weekendin facelifti tai päivitys julkaistiin, niin se julkaistiin sinä vuonna, kun se tuli ulos. Eli olikohan 2022, niin 6. päivä joulukuuta, eli yhtä päivää ennen kuin normaali pätsipäivä, että saatiin sattumaan Suomen itsenäisyyspäivälle, uskokaa tai älkää, että sen verran on pupkillakin ollut sitten tällaista halua meikäläisten kotimaata, siinä muuten Berryli hyvä pyssy, meikäläisten kotimaata suosia. Mutta siinä semmoinen pikku tietopläjäys sitten, kun servulla ei nyt hirveästi muuta tapahdu, siellä on kaksi pelaajaa lähtenyt lopullisesti serveriltä vasta pois. Ja sitä mukaan aika hiljasta on, Afry sitten etsii varmaan täällä jonkinlaista kulkupeliä tässä tien varassa, niitä kulkupelejä saattaa olla, siinä myös pari autotallia. Siinä on hyvin auto onneksi hallussa heille, joten ei ole mitään hätää tuolla karauttaa rinkiin vähän sinisen kautta. Ja nyt siellä sitten pääsee Capgeminin Second Fist jakamaan tuolta tuonne Nappulaliigan compoundiin tästä hillin päältä.
Vikeni on karttana hyvin erilainen kuin oikeastaan nuo muut, en tiedä, että on aika paljon nämä hillin päälliset semmoisia, että nuo metsät, puut rajoittaa paljon. Paljon sitten näkymiä ja nyt siellä on sitten gigantti puskee itse asiassa paraikaa osuuspankin päälle. Sieltä lähdetään heittämään sitä valoa, mutta se osuu siihen kuuluisaan paikkaan, mihinkä ei sen haluaisi osua. Stone ja joutuu backkäämään siitä pikkusen. Tuosta aidasta ei taida läpi mennä sinne semmoisia reikiä. Trumpsteri tulee tähän nyt sitten MG3 ja tuon Avigan kanssa, eli kyllä sieltä laatikoilta on sitä kuuluisaa hyvää löytynyt. Nyt varmaan Heisenbergeri yrittää sitä finissa saunaklonkko ottaa sitä Iaspoonin, ja miksikäs ei jo miettinyt ottaa samalla Stonea ja nyt sitten Trumpsteri. Näkeekö siitä miettinen? Miettinen on siinä ulkopuolella. Ja nyt sitten kyllä tuo haasto näytti jo minustakin siltä, että kyllä kuuluisi miettisen tuohon valitettavasti jäädä. Mutta nyt pääsee kyllä Jenna sitten antamaan sieltä, kun Trumpsteri pikkusen epähuomiossa katsoo huonosti tuota kulmaa. Ja Elia on siellä Iaspoonissa kiinni. Trumpsteri painetaan pohjaan, otetaan sieltä pisteet talteen sitten. Ja Elia on lähtee katsomaan, että mikä tilanne. Ja nyt on saama konkku sitten pahasti siinä, mutta pääsee suojaan. Ja ihan todella vähän hänelle HP:ta 5 kappaletta. Ja nyt sitten kannattaa varmasti se kitti huitua siinä liivin sisään. Ja siinä tulee vielä hyvä pommi, siinä on hyvä yritys, mutta mietti, ne on täällä nyt sitten knokissa ja Jenna sen menee sieltä nostamaan. Saunaklonkku varmasti yrittää puolustaa, mutta nyt sitten Elia on pääsee sitä antamaan, mutta kyllä antaa saunaklonkku takaisin todella kova. Ei lähdekään tuossa perääntymään, ne boosti tikkaa pikkusen lisähelaa. Ja Iaspuuni tekee siellä puskua, yrittää varmaan sitten sitä Stonejeen saada pystyyn ja sieltä sitten stikkaakin noston ja tässä vaiheessa. Ja näin sitten on varmasti yritys, että saisiko sieltä OP-pommia tähän suuntaan lopulta. Ei puutu kuin Trumpsteri, nyt Stonejeen on saatu pystyyn, eli jakaa sinne sitä kuulaa aika hyvin. Ja nyt tulee Molotovi siihen, näkee Jennan siitä hyvin, mutta ei pysty vaikuttamaan siihen liikaa. Nyt ei tuota saanutkaan pommia, nyt jää sitten Miettinen jää sitten Jaspunille. Heisenberger saa pitkällä spreitä siitä Eliaon, ja nyt se on sitten Stonejeen. Ei itse asiassa pahoittaa nyt. No nyt se on sitten Jaspun pelkästään pystyssä enää täällä tuota gigantilta ja lähtee siitä nyt sitten puskemaan tuonne sisälle, eli hän ei aio tätä taistelua nyt jättää sieltä. Jenna ottaa uudestaan miettisestä ressin kiinni ja nyt Iaspooni pelaa tässä selvästi. Tulee hyvää fläsyä siihen, on aivan maidoissa ja näin saunaklonkku tyylikkäästi käy Iaspooni siitä hakemasta. Gigantti tippuu sijalla 6 rajastas Jennan tuota nettiyhteys. Oi kun näyttää meikäläisen ruudulla hurilta. Niin, gigantti siinä lähtee tätä puskoa tekemään, mutta valitettavasti jästi kokonaan ja osuuspankki pystyy sitä 4 pistettä ottamaan ja pääsee vielä ehjänä kaikilla 4 jatkamaan peliä. Sieltä sitten gigantilta varmaan ne lootiboksista saadut kamat haetaan kans tuota haltuun, että päästään varmasti jatkamaan peliä ja rinki on tullut. Siellä nyt sitten täällä meikäläisen osoittamassa compoundissa on Aspocomp MGR ja ei ole kukaan vielä tähän torniin uskaltanut nousta. Menkää nyt joku sinne meikäläisen mieliksi edes, niin nähdään vähän miten sieltä tornista pystyy kikkailemaan. Opto Fidelity on tullut tähän sitten näille kiville pelaamaan ja pystyy siitä sitten varmasti pyrkii vaikuttamaan tähän. Tämä nappi, Zetahan se oli se nappi, mistä pystyy tämmöistä barrel-kääntöä tekemään. No niin, hyvä tietää. Hyvä tietää. Esimerkiksi niin kuin tästä näin, kyllä. No, vähän se väpäättää tuo kuva kyllä tuossa moodissa. Ei sikäli ehkä olekaan sitten paras kaikista. No anyways, Capgemini ajelee alueelle. Kaikki joukkueet pois lukien Pinjasta osa, niin on sitten tuolla alueella jo. Siellä ilmeisesti on ressi käynnissä ja savutkin on jo bloomannut, vaikka meidän ruudussa näytti, että ne just boksahti, mutta ne on siinä hetken ollut ja nyt ei kyllä se mene se ressi ihan perille asti. Ja Santsu ei jää siinä myöskään, tai Santsu ei jää myöskään siinä uudestaan, koska se olisi killfeedissä näkynyt, mutta nyt he ovat kuitenkin kaikki tuossa alueen reunalla ja näin pääsevät siitä sitten 4 hekin jatkamaan. Rinki boksahtaa sinne ja oikeusministeriö ja Hellon One on parhailla paikoilla, sieltä nyt sitten pääsee jakamaan. Joko NCC ja lähti tänne, ei kukaan, ei vieläkään noussut tänne torniin, täältähän sitä olisi helppo tykitellä menemään. Ladapaappa jää sitten Tumelle ja Suffeli on jäänyt siellä jo valmiiksi. Capgeminin kakkostiimistä Slickdi ja Rabu enää pystyssä. Sieltä varmasti sitten katsotaan mihinkä suuntaan Slickdi jakaa siellä nyt sitten ilmeisesti tuonne Valtorin nappulaliigan suuntaan.
sellaisen kummimpia, mitään ihan hirvittävän ihmeellistä tapahdu. Nyt sitten Astri on tullut tähän ja pääsee jakamaan tuohon Leville, että ne missaa miettistä siinä ihan pikkuisen, tosi miettisellä näyttelyä on kolmosen potta, joten siitä ei heti jää. Isot dropit tippuu tuosta tuonne metsään suuntaan heille ja tässä nyt sitten gatekeepaa ikävästi Afry tätä siitä Heisenbergille hyvän yrityksen Lebileppänen, mutta ei valitettavasti tarrattua kuulla, joten ei saada siitä knokkia aikaiseksi. Murno pelaa täällä jotain jonkinnäköistä off-anglea ja varmaan toivomus olisi päästä tuonne kimppuun, mutta saa nyt sitten nähdä. Afry on tullut selkeästi, vesityökko on menetetty, mutta selkeästi nälkäisenä äskeistä pelistä ja nyt on muuten kyllä sen näköinen paikka, että hoho, ja nyt varmasti yritetään saada siitä tätä ensimmäinen knokki ja yritetään siitä saada toinen, tehdä 58 Heisenbergiin, mutta jo näin. Heisenbergi on siellä taas knokissa ja nyt löydetään Mr. Saunaklokko ja Murno yrittää parhaansa mukaan pultilla nyt sitten turmella tässä tätä OP:n peliä. Mä en tiedä, vaan näyttää vähän ikävästi siltä, hyvännäköinen naatti tulee siihen vastaan. Ja nyt sitten Afry lähtee sinne puskemaan ja Heisenberger tulee tuohon todennäköisesti jäämään, jos tuo Molotovi yhtään siitä leviää. Se ei ehkä näytä siltä. Nyt sitten Mr. Saunaklonkku MG3 on tässä 3x päällä. Läsyy tulee ikävästi suoraan naamalle. Nyt sitten saa nähdä, jääkö tähän pommiin ja mitä kaikkea siltä tuleekaan. Katsotaan, pystyykö työstämään tuolla MG3 minkä verran. Ai, ja sieltä Leviläppänen pääsee yllättämään. Kyllä tämä Afrylle nyt hienosti kääntyy. Siellä ei ole enää jäljellä kuin Miettinen, mutta ottaa sieltä Richardkeren pohjaan. Eli ilman taistelua ei tästä lähdetä. Ja nyt sitten Leviläppänen sieltä tarjoilee Miettisen puoleen väliin HP-pisteitä. Miettinen lähtee siinä kuitenkin, kuulee varmaan nyt toivon mukaan. Sillä ei kurvaa, mutta ei, kyllä se näyttää siltä, että näin siinä käy. Afry käy hakemassa sieltä sitten tyylikkäästi OP:stä pisteet kotiin. Valitettavasti Richard Kere menetään siinä ja he joutuvat kahdella jatkamaan tätä taistelua. Samalla sitten tänne on Rise and the Boys, eli TVO-loppusijoitus tullut keräilemään niitä mansikoita ja kirksikoita kakuun päältä. Sieltä Rise löytää itselleen P90 ja kolmosen kilkkeet. Varsin väkevä yhdistelmä on se, kun vielä ulkopuolella sitten Aspokamp painelee optofidelityä tonttiin. Saadaan rinkikin ja sehän tulee Hellonille äärimmäisen hyvin. Oikeusministeriö joutuu tuosta komboltaan lähtemään ja nyt siellä sitten alkaa se taistelu, missä Aspokomppia taidetaan pikkuhiljaa tykitellä enemmän tai vähemmän tonttiin. VJ ja NJJ on siellä kauempana nyt sitten Aspokompin jemmosta ja tumeesta. Spineal ja Valtte on siellä vielä pystyssä, joten Aspokompilla on nyt semmoinen tilanne, että joutuvat kahta suuntaa taistelemaan, mutta VJ saa Valten siitä lopulta pois ja näin Aspokomp vie sitten optofidelitystä pisteet, mutta nyt sitten on mielenkiintoista nähdä, mitä pystyy TVO-loppusijoitus tekemään. Richarder lähtee siinä aluetta kohti menemään, kuulevat varmasti savut sieltä oikein imakasti nyt, mutta sitten varmuuttahan siihen ei varmaan ole, että missä ne siellä on. Samalla Rabu on siellä ilmeisesti viimeisenä nyt sitten TVO. TVO Richarder vai Oketinko siltä nyt ottaa sitten pommilla pois kuleksimasta nuo kaksi knokkia. Ja Rabu on täällä nyt sitten tekemässä omaa liikehdintäänsä viimeisenä. Capgeminin pelaajana yrittää päästä sitten sisään tuota alueelle. Varmaan tietää, että tässä on taistelut käyty, joten tässä voi edelleen olla jonkin sorttista rähinää. NJJ siinä kopissa on ja en tiedä, nyt sitten Rabu näkee hänet. Ei uskalla vetää liipasimesta, koska tietää, että jos kärähtää tämän, niin siinä huonosti käy. Ja nyt sitten pitäisi varmaan lähteä katsomaan, että pystyykö sen myöhemmin tai pidemmältä siltä se NJJ ampumaan. Nyt sitten VJ juoksee sitä kansia, jos hän on viimeinen juoksija, niin silloin se kannattaa ensimmäisenä se ottaa siitä pois. Toisaalta jos pääsee yllättämään NJJ, niin voi ottaa siitä sitten näin. Sitten antaa ykkösen päähän Raboa siitä VJille ja sitten valitettavasti kyllä siltä tulee takaa sen verran kovasti NJJ:ltä, että nyt sähköreppu on ainut, mikä Rabuuta tässä suojelee Face 4:ssa ja tuo kitin saa vedettyä vielä pohjaan. NJJ siellä kattelee, että näkyykö sitä Rabuuta ja nyt rupeaa pikkuhiljaa tulemaan sieltä sitten Valtorin nappulaliikalta ilmeisesti kuulaa takaa päin ja ei, Rabu pääsee siltä sitten suojaan.
NCC ei tätä klyissiä näe, mutta saa kitin vedettyä siinä ja nyt sitten katsoo, nyt varmaan bongaa sieltä, että siellä se klyissi jossakin on. Nyt vilkahti päällä, näki jo kunnolla, ei valitettavasti. Hän lähtee sitä semmoisen toivotaan henkisen sarjan, ei vissiin ole kunnollista visuaalista kontaktia vielä tähän klyissiin. Joten nyt sitten vedetään kitti ja katsotaan, että toivottavasti ei jäädä nyt sähköreppu. Pelastaa kyllä tässäkin tilanteessa taas paljon, että sikäli hyvä tuota vehje se on. Murno nappaa kuvien ulkopuolella utisin knokkiin ja näin sitten NCC jatkaa tätä sähkössä hipsuttelua. Nyt varmasti yrittää sitten päästä tuohon alueelle, kun sähköreppu ilmoittaa, että kaikki manaa on käytetty ja nyt niitä potioneita huivii. Kuitenkin tässä vaiheessa klyissi on sitten perääntynyt jo vähän ja Rise löytää siltä nyt sitten sen rabuun ja nyt kyllä näyttää siltä, että klyissi saattaa sille jäädä sille NJJlle, kyllä näin on. Mutta samalla sitten Rickharder kiusaa NJJtä tuonne selkään päin ja näin keretään juuri mennä katsomaan, mitä se näkee se NJJ, kun JJ:t lohi painasee siitä NJJn tonttiin ja klyissi, ei muuten mennyt, eikö mennyt knokkiin tuosta, ei muuten mennykään. Meikäläinen katseli sitten pikkusen väärin, mä oletin, että hän oli jo knokissa siinä vaiheessa, mutta taisi jäädä just sen verran pisteitä elon käpyjä hänelle, että pystyy vielä pelaamaan. Nyt siellä on sitten Pinja tuota pelaamassa Afria vastaan, ja niin kuin nähdään, että aluskappillisuus on niin jykevää tällä weekendissä, että siitä ei läpi näe kunnolla. Tuossa kun tosiaan ennen kuin nuo aluskasvillisuudet tähän spektateen renderöi kunnolla, niin siinä ei näkynyt, siinä olisi kaverit olleet ihan avoimella, mutta tuon kasvillisuuden läpi ei niin vaan katellakaan. Ja näin sitten utisilla on nyt sitten paikka yrittää tehdä tässä jotakin, mutta tulee kyllä sen verran kova pommi siihen viereen, että voi menettää, menee 12 HP, eli melkein jää suoraan tuohon pommiin. Lebi Leppänen siltä sitten varmaan yrittää katsoa, että näkyykö niitä TVOL-tyyppejä. Santeri kuvi ulkopuolella painaa Artletin pohjaan, siitä sitten kakhorrorin knokkiin, ja siellä nyt sitten ilmeisesti täällä on niin sanottu supertaistelu menossa, kyllä vaan. Nyri saa Xmuksen siitä nyt sitten pois kuleksimasta. Ja kova on varmasti yritys nyt Efikoirilla saada tästä voitosta se kirkkain mitali. Siinä on kyllä semmoset heitteet heitetty ja kolmea tiimiä edelleen pystyssä. Snakecase taitaa tosiaan olla kyllä viimeinen roviolainen tässä sopassa. Siellä varmasti rovion liekit yrittää silti tätä soppaa kuumentaa niin että palaa ainakin yksi tiimi pohjaan siinä samassa, mutta nyt on kovassa myllyssä siinä sitten tuota Efikode. Utisi jää viimeisenä Pinjan pelaajana siltä Riselle ja kuvien ulkopuolella Pinja sitten jää kokonaan pois. Kakhorri on siellä vielä pystyssä, mutta pystyykö Efikode tästä vielä itselleen jonkinlaisen pelin kääntämään? Snakecase eleilee semmoista hiljaiseloa. Nitro GGkin on tuolla itse asiassa sitten aika hyvässä off-anglessa. Mutta tuota lopulta sitten sen kakhorrorin pöllii tuolta ihan joku muu pelaaja, oliko se nyt. Kyllä nyt meni meikäläiseltä ohi, kun piti siitä sanoa, ja Afro 1 jää sitten kuvien ulkopuolella. Rise ottaa pommilla Murno ja Lebi Leppäsen molemmat. Ja näin sitten on tuota TVOL tullut selvästi tähän tota peliin ajatuksella, että he lähtee tätä nyt sitten voittamaan. Siinä tulee sitten vähän ikävän näköinen Bluezone, mutta valitettavasti se jää sen verran nurkkaa, että Beaudiel saadaan sitten granaatilla siitä pois. Gentti on sitten ainoana tässä nurkassa, pystyy pelaamaan, mutta nyt on todella vähän hänellä. Hei herran jestas, mihinkä tämä meni? Snakecase, näyttäkää Snakecase, ja näin. Sitten lopulta Santeri polttaa siltä Gentin pois Molotovilla, ja siinä sitten lopullisesti jää Friendin Musa Corner, jolla on kova pelipäivä ollut tänään, mutta Efikode tulee kans sieltä nyt sitten vauhdilla, ja ottanut jo 6 häkkiä tähän matsiin. Nitro GGG taitaa olla viimeinen bildien pelaaja, joka on pelissä vielä jäljellä ja nyt tietää, että tuolta joutuu sitten moni muukin pelaaja tulemaan samalla lailla kuin tuota, hän itsekin joutuu liikahtamaan. Ja tämä on kyllä todella pakkautunut nyt tämä peliporukka tänne toiseen reunaan. Ja tässä välissä voitaisiin tehdä semmonenkin kikka, että mennäänpäs tuonne itse asiassa kuuntelemaan hetkeksi oikeusministeriöltä. Meillähän on lupa kuunnella osan tiimien komsseja ja oikeusministeriö on yksi semmoinen, niin mennään kuuntelemaan, mitä he mahtaa tuolla puhua. Auto lähti kompsalta. Joo. Mennään tähän ykköselle. Joo, tuossa mökissä useampi ykköselle.
ykkösellä useampi yläkerrassa. Ne scoutti tuonne tien toiselle puolelle, että siellä on ilmaisia kohta. Tuolta lähti auto liikkeelle. Otti noki. Parkaus. Nice. Hyvä. Tulee auto vielä. Kiista. Auto kuoli. Kompsal on vielä, Kompsal on pihalla vielä. Kompsal on vielä. Smokes. Taas menee yli tulta. Mistä se autokin meni? Se on se yksi rotta on täällä nyt. Keltaisella on vihu. Huolettaa tuo hilli myös. Joo, mä kolme ne. Sinisellä Jukka. Joo. Kelto se lihivi toinen. Nokkasi. Ja näin sitten sieltä myös Hellon Vanilla tulee selkeästi rauhallista kommunikointia. Hyvät koolit siellä kaikista, puhuttiin väreillä noista merkeistä. Äärimmäisen hyvällä tuota ajoituksella selkeästi. Semmoista rauhallista kommunikointia sen suhteen, että saadaan se viesti perille ja nyt siellä sitten itse tapahtuu. Mennäänpä seuraava, mitä on huohisaa täällä aikaan, kun Olkapalas Tidi ottaa sitten Risen konttaamaan. Ja täällä nyt paukkuu sitten suunnassa, jos toisessa nyt lähtee sinne sitten Vuohelle, eli Von Huohille, Luutsoneja. Ja oi, poltto tulee siihen, ja nyt sitten Von Huohi joutuu kävelemään sen polton läpi valitettavasti. Nakkelee siinä sitten pommit tuonne sisään, että jos vihu ei pääse, tappikoa tulee siihen lähelle. Nyt tuo, ei valitettavasti tuo Bluetsone aiheuta kellekään mulle harmia, kun Von Huohille siellä on Ripperoppeni kuitenkin saatu ylös ja Karudi kanssa pystyssä. Kolmella pelaajalla ovat rupsutta ja on menetetty tässä vaiheessa peli ja sitten Naigoa sieltä pitkällä spreillä pistää nyt sitten Ukaajan ja tuota saa sieltä sitten Knokiin tuonne alueen ulkopuolelle ja nyt varmasti lähtee sitten katsomaan, että saisiko tästä vielä lisää pisteitä otettua. Sininen painaa päälle todella kovaa siellä valitettavasti ja nyt sitten Vale ampuu Cheatsin siellä pikkusen epäonnisesti. Knokkaa oman pelaajan ja nyt siellä varmaan saattaa sitä kuuluisaa palautetta tulla. KK Albertti pääsee tästä myös jakamaan nyt sitten ja nyt sitten joutuu TNOY tulemaan tähän myös lähistölle ja sieltä sitten Ukaaja jää ja nyt jää sitten se Cheatsikin. Ja Tappi K pystyy siellä onneksi painamaan sitten TNOY pelaajia tonttiin ja näihin se TNOY jää ja Tappi K urakoi siellä kyllä toden teolla nyt tiiminsä puolesta. Kolme fragia ottaa siitä pois kuleksimasta ja nyt hänellä on vaan sitten se pitkä ja hikinen iltapäivä tai mikä aamupäivä weekendissä nyt onkaan menossa täällä, mitä oikeusministeriön pyssyt ovat kuumana ja näin se tappikoo sieltä nousee ja KK Albert sieltä saa sen tappikoon poistettua serveriltä, ottaa avausfragin itselleen tähän karttaan ja näin meillä top nelonen, tai se oli jo äsken Hellon Vani on siinä nyt sitten jäänyt pois tästä top nelosesta ja nyt siellä on sitten TVOL kolmella ja nappula, Valtorin nappulaliiga sekä oikeusministeriö Fullsquadilla. Näin sieltä sitten pääsee Naigoja antamaan kyllä kovasti selkään tänne tuota nappulaliigalle. Siellä on jo kaksi nokkia nyt sitten ja pystyykö Naigoja löytämään siltä matlololin. Kyllä tämä on tämä oikeusministeriön pelaaminen aika voimakkaan näköistä. Jananasinas on viimeisenä pystyssä nyt sieltä sitten enää Valtorilta ja siellä on TVOL-läkin jo knokki. Rick Harder taitaa olla aika monenista nokkia siellä ja näin sitten aivan yhtäkkiä tyhjästä oikeusministeriö voittaa. Trovenor pistää siellä hullun pommin ja näin 14 fragin voiton oikeusministeriö tästä kolmesta kartasta ottaa ja näyttää kyllä todella vahvalta tämä heidän pelaamisensa tässä weekendissä. Stidi ja Naigoe 5 fragia per nassu. KK Albert 3 fragia, Trovenor 1 tuossa lopputaistelussa vielä hienosti kaivavat siinä isoja pisteitä taskuun, mutta TVO loppusijoitus siellä 2 sitten siellä Risellä 3 fragia, ZZ Lohella 3 fragia, Okettimella 2 ja Rick Harderilla 1.
Eli vaikka he nyt jäävät tässä kuitenkin tuolla oikeusministeriölle, niin kovaa suorittamista myös heiltä. Valtorin nappulaliiga kolmanneksi kahdella fragillä. Hellon One sitten siellä 4-3 fragillä. Kaikki on tappikoon fragejä. Ja viidenneksi sitten löytää tiensä TNOY Vonhuohin yhdellä fragillä. Huomion arvoisia muita suorituksia ja urotöitä. Sieltä 8 EFICO, Delord Nyr ottanut 3 fragia ja ottaneet 6 fragia yhteensä tästä kartasta. Ja Temurno siellä 10 Afryn kanssa ottanut 4 fragia. Muita henkilökohtaisia suorituksia ei sitten niin paljon olekaan. Nyt lähdetään katsomaan maisemia ja sitten palataan illan viimeisen kartan, joka sekin on Weekendi, pariin. Suosittelen ehdottomasti teidän nettiä niin isolle kuin pienillekin yrityksille. Et palvelu on erinomaista ja rahalle saa vastinetta. Olen Oula Harjukelo, toimin Pentikillä tietohallintopäällikkönä. Pentikko kotimainen perheyritys, se on perustettu 71 Anu ja Topi Pentikäisen toimesta. Pentikko on monipuolisen sisustamisen design-talo. Meillä on 3 omaa suunnittelijaa. He suunnittelee tekstiilisisustus ja kattaustuotteita niin arkeen kuin juhlaankin. Pentikillä on 46 myymälää Suomessa. Me toteutettiin TNetin kanssa verkkouudistus, eli meille tuli SD-WAN-tekniikalla uusi verkko, kaadennettu keskusmuuri ja uudet nettiliittymät kaikkiin toimipisteisiin. Samalla uusittiin myymälöiden langattomat verkot ja Helsingin toimistolle koko sisäverkko toteutettiin palveluna TNetiltä. Lähdettiin hakemaan kustannussäästöjä, toimintavarmuutta, semmoista sujuvaa etätyöskentelyä, kun se on se päivän sana. Tarjous oli edullisin verrattuna kilpailijoihin. Itse tykkäsin myöskin sitä myyntiprosessista, että se oli rehellinen. Siinä ei ollut mitään tyhjiä lupauksia eikä piilokustannuksia. Tosi tyytyväinen projektin läpivientiin ja varsinkin lopputulokseen. TNet on meille sopiva kumppani, sopivan kokoinen kumppani. Että heillä on ketteryyttä ja sitten mahdollisuus reagoida nopeasti liiketoiminnan tarpeisiin. Parasta yhteistyössä on ollut semmoinen avoin ja ystävällinen ilmapiiri ja ennen kaikkea palveluasenne, että siellä kaikki pikkuongelmatkin on korjattu nopeasti ja tehokkaasti. Moro. Joo, istu vaan siihen. Joo, kiitos. Sä olit hakemassa siis UX-designeriksi meille. Full-stack-devaajaksi. Full-stackiksi hakemassa. Meillä on näitä paikkoja sen verran auki. Tässä on haastateltu designereita ja full-stackeja ja pari fronttikaveria. Sori, mulla meni vähän sekaisin. Mut hei, mistä teknologioista sulla on kokemusta? Mä oon tehnyt fronttia pääasiassa Reactilla ja sitten päkkäripuolella
.NET Core. Ja sitten Azuren pilvipalvelut on kanssa tuttuja. Ja sulla on näköjään myös pari vuotta työkokemusta kerkennyt tulla. Joo. Okei, okei. Sulla on ihan hyvä stäkki, pari vuotta kokemusta. Miten sä sanoisit sinällään, että mikä saisi sut erottua sit näistä muista hakijoista? Tai mikä on sun semmoinen niin kuin vahvuus? Tuota noin. No, mä oon ainakin Global Elite CSGOssa. Kun olin pieni, halusin olla lääkäri ja auttaa ihmisiä. Se haave toteutui, vaikkakin eri ammatissa. Nyt kehitän algoritmeja, jotka auttavat tunnistamaan aivoverenvuotoja. Työssäni pääsen auttamaan muita ja mulla taas on apunani tuhansia asiantuntevia työkavereita. Tässä työssä yhdistyy kaikki, mikä on minulle tärkeää. CGI:llä pääsen itse vaikuttamaan oman urapolkuni suuntaan. Näin sitten pyöräytetään viimeinen karttavälyskeskustelu tähän väliin ja laitetaan tuolta sitten statseja, mitä te olette jo kerenneet hieman ihailemaan, pyörimään tuohon ruudulle. Ja näin siellä sitten oikeusministeriö vetää tuota kaulaa jälleen tuohon kärkeen. Ovat 95 pisteessä, TV on loppusijoitus 75 pisteessä ja Frendi Musa Corneri sitten 54 pisteessä, eli aika kovaa duunia on oikeusministeriö siellä nyt sitten painanut. Äskeisestä kartasta ottavat tuota lisää kaulaa ihan heittämällä tähän sarjaan. Ja näyttäisi siltä, että eivät tosissaan ole tulleet tänne niin sanotusti leikkimään. Muita pisteitä katsotaan tuolta pelaajastatistiikkoja tälle päivää. Siellä päivän kärjessä nyt sitten frageissa on Naigoa 10 fragilla ja KK Albert 9 fragilla heti perässä. Molemmat
oikeusministeriön pelaajia, Riseysi 4 sieltä sitten löytyy sieltä, 3 9 fragillä myös, Pewdiel 8 fragia, Stidi 7, Artrid 7, ZZ Lohi 7 fragia. Ja turnauksen kovimpia fragäjiä on nyt sitten KK Albert 22 fragilla, Mr. Sauna Klonkko on 18 jäänyt vähän taakse. Rise sitten on, kulkuttelee oikeastaan tuota Sauna Klonkkoa, samoin Naigoa on siltä tulossa 17 pisteellä ja Testidi 16. Kovaa hallintaa tarjoilee oikeusministeriö, jakaa sitä kuuluisaa oikeutta tuolla servulla, tästä vielä äskeisen kartan sitten reitingejä ja saavutuksia tosiaan siellä kans. Oikeusministeriön logon väreissä mennään paljon sitten, on murnolla siellä most knocks, most damage taken and longest kill ZZ Lohelle. Hirmu pitkiä laukauksia selkeästi ammuskeltuu. Ja näin sitten löytyy tästä vielä viimeinen statsisivu. Mennään katsomaan weekendin intro jälleen ja lähdetään sitten ihailemaan tuota meidän viimeisen kartan aloitusta. Tosissaan toista kertaa tälle päivälle hypätään weekendiin ja nyt siellä näyttäisi sitten lentoreitti siltä, että osa äskeisistä paikoista tuskin on hypättävissä. Ja niin, tuo grafiikka tosiaan taas hetkeksi tilttasi, kun meikäläinen käynnisti pelin uusiksi, ettei se vahingossakaan sitten kaadu tuo meikäläisen ObabG eli tslgame.exe tuolla taustalla. Olisi tosi ikävää, jos kesken pelien sitten täältä selostaja sössisi niin sanotusti pahemman kerran. Nyt lähtee sitten joukkueet aika lailla omille suunnilleen tästä, joka tapauksessa näyttäisi siltä, että OP ottaa Lumberin. Varmaan ovat käyneet vakoilemassa, että se on jäänyt viimeksi tyhjäksi. Nyt sitten muuten itse asiassa giganttit päättää kans tulla sinne Lumberiin ja lähtevätkö nyt sitten ottamaan revanssia äskeisestä pelistä. Oikeusministeriö ja Aspocomp MGR on kanssa sitten menossa tuonne Dinolandiin ja onko nyt sitten iskenyt väsymys osalle pelaajista nyt kun täällä näyttää siltä, että lähdetään hakemaan vähän hot droppia. Täällä on myös kans tämmönen multitiimisekoilu menossa tässä näin. Siellä on sitten samalla Kode juoksee täällä nyt sitten ilmeisen aika lailla nakuna niin sanotusti. On sillä vaatteet totta kai päällä, mutta tuota TVO-loppusijoituksesta sitten Rise lähtee kyllä nälkäisenä hakemaan. Ja nyt sitten pääsee antamaan sieltä Rick Harder lopulta, sen pistää sen viimeisen kuulan. Ja näin sitten Kode jää tähän. Pääseekö omat auttamaan? Se jää kysymysmerkiksi. ZZ Lohi laskeutuu vasta tässä vaiheessa tuota ilmasta, että onko jäänyt sitten antamaan info ja Klyissi ajelee sillä toisella puolella, en tiedä onko menossa Kodea nostamaan, mutta kyllä tässä on nyt tämmöinen pikku suti haisee. Näin sitten OP ja Gigantti on täällä myös, siellä sitten ilmeisesti vielä molemmat osapuolet keräilevät niitä viimeisiä palikoita tussareihin, eivät uskalla vielä lähteä tuota haastoa ottamaan. Jos aikovat sitä haastoa ylipäänsä ottaa, nyt on sitten osuuspankki jäänyt tänne vähän niin kuin ohuemmalle puolelle, niin sanotusti Gigantilla on nuo niin sanotut pulttihallit tuolta reunasta. Kode painetaan siellä sitten pohjaa Rick Harderin toimesta ja näin sitä piste tienataan tuota niin TVOL:lle, TVO-loppusijoitukselle siis. Ja nyt sitten osuuspankki on vetänyt täällä tiukan nipun, siellä varmaan jaetaan nyt sitten tavaraa ja kamppeita sen verran, kun keretään. Niin, meikäläisen piti sanoa, että tämä on muuten meikäläisen niin kuin suosikkihalli. Tämä on vaan semmoinen, että kaikki näkee ampua tänne ja täältä näkee ampua kaikkialle, mutta tämä on kiva hypätä mun mielestä. Täällä on niin hauskat nurkat, mistä nuohota sitten luutit talteen ja siitä yrittää päästä sitten jatkoille eteenpäin. Nämä sivun korkeat härvelit on semmoisia, nämä on niin kuin, vähän niin kuin pannissa osittain. Näissä on samaa meininkiä kuin niissä Miramarin jättiläisissä, en tiedä onko sama layouttikin osittain, taitaapa muuten olla, joo, siitä ne taitaa olla sitten kopioitu. Ja nyt sitten OP ottaa irti ajoneuvolla tuolta, turhaan eivät halua jäädä tuonne niin sanotusti fiidaamaan, ja näin se sitten giganttisen Lumberyardin itselleen siitä lunastaa. Rinki on tullut, ja siellä nyt sitten on Aspokon paikalla lailla lähimpänä keskustaa, tosin kukaan ei siellä ihan keskustassa ole tässä vaiheessa, koska siellä ei myöskään semmoista varsinaista keskikompoundia ihan tuossa keskellä ole, jos ei nyt tätä paikkaa tässä lasketa, missä on pikkumökkiä huussi niin sanotusti, tai mikä kanankoppi tämä nyt onkaan. Vähän tässä on semmoista ehkä, no ei tämä huussi taida olla, ei ainakaan meikäläisten
tietä, missä Hussassa tämmöisiä on. Siellä on sitten Pinja tullut taas antamaan karhuille vauhtia tuonne karhumetsään, ja näin siellä sitten vaikka tästä rajun näköistä. Nuo luodinreijätkin on vähän semmoset, että huhhuh, ihan melkein pahaa tekee, vaikka nämä grafiikat tässä pelissä aika perunaa onkin, mutta en tiedä, se näyttää ehkä jopa pahemmalta kuin samoin kuin nuo pitää tuommoista epäinhimillistä ääntä, toisaalta ne on karhuja, joten ei kai ne nyt ihmismäistä ääntä voisikaan pitää, mutta joka tapauksessa vähän tuommoinen samanlainen meininki kuin vanhojen elokuvien erikoistehosteissa, mitkä välillä tuntuu, että oli jopa pelottavampia kuin sitten uusissa elokuvissa. Näin on ilmeisesti oikeusministeriö lunastanut itselleen nyt sitten tästä tuota Dino Landin, ei täällä näy haastajia enää. Stillillä on siellä haulikko ja SLR-kannossa tuttavalliseen tapaan, tuo pumppari on semmoinen Stillin omallinen tavaramerkki. Albertti on löytänyt Gekon ja Miniin, ja sitten Mini ja M4 löytyy Naigoilta ja Gekko ja Dragunovista Trovenorilta. Kovat luutit ovat päässeet sieltä ottamaan, voivat vielä ihan raporauhassa siellä luuttia hieroa. Ei ole mikään kiire heillä mihinkään, alue on tässä ja varmaan hetken pysyy. Pohjoisessa valtti on lähtenyt luuttaamaan sitten noita säätutkimusasemia, vai mitä tutkimusasemia onkaan. Siellä on myös kovaa luuttia tarjolla. En nyt muista tarkkaan, että saako sieltä rankkeissa, voi olla, että ei kolmosen kypäriä ja muita sieltä löydy. Pohjoisen tiimeistä Hellon One lähtee kanssa tekemään sitten rotaatiota tänne etelämmäksi päin. Tuo jää tuo norttipuoli sitten aika lailla tyhjäksi. Siellä nyt ilmeisesti tappiko katsoo, onko pyssyssä piippu suora vai kiero, osuuko tällä viholliseen. Siltä ainakin näyttäisi, ja dropit tulee nyt siihen aivan midiin, ja katsotaan, saadaanko sinne sitten tuota, tähän kohti näin joku ensimmäinen kunnon kärhämä tulille. Sieltä tulee näitä droppeja, nyt tulee oikein niin kuin isolla pensselillä, sieltä tulee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, noita pikkulaatikoita ja yksi päälaatikko, siinä on kyllä koko tiimille hyvällä tuurilla, sitten saattaa olla useammatkin kolmosen kypärät ja liivit tarjolla, ja friendihän sieltä nyt ensimmäisenä sitten ajaa tänne päin. Ja varmasti se on ihan kannattava ratkaisu lähteä niitä hakemaan, kun ne tässä kartassa näin tämmöiset isohkot on. Sieltä löytyy krosaa ja kolmosen kamppeet, talvigillieitä ja tää oli sitten tyhjä tää laatikko. No se oli se kuuluisa tyhjä arpa siinä sitten. Tää löytyy vihreitä gillieitä. Tämähän on vähän jännä tämä vikendi, kun tuo vihreä gilli voi olla tässä maastossa huono, mutta sitten jos päädytään tänne jonnekin, niin sehän on uskomattoman hyvä, että on valkoinen taas huono, eli aikamoista. Nyt sitten tappikoa ajelee tässä aika tappituntumalla jopa Frendyn suhteen, mutta Frendy siinä nyt sitten käy kuitenkin nämä luuttaustoimintansa hoitamassa, ilmeisesti Helloni kuuntelee siinä vaan, että no jo siellä ilmeisesti viedään näitä kamppeita. Jemmo pääsee sitten tykittelemään sinne Naigoen suuntaan, kun hakevat ilmeisesti autoa tai jotain. Ja nyt sieltäkin kohti tulee sitten kuulaa hyvän verran aika. Samoille huudeille alue siinä sitten napsuu. Eivät ilmeisesti jää tähän pelaamaan Efikoudin pelaajat. Santeri vetää siellä sitten Aston Martinin EP777:lla. Äänet. Tuossa on tähän peliin saatu mun mielestä ihan siistit, mutta teho ei ehkä nyt vastaa sitä. Siellä sitten on löytänyt Musa Cornerin hyvän paikan kiusata Aspo-komppia täältä. On hyvät näkymät tästä Hilltopista. Valitettavasti aika lähelle pääsee edes puskemaan monestakin suunnasta. Ja Valtte ottaa samalla karhun sitten tuolla jossakin päin karttaa. Karhu metsässä kyllä. Valtte on lähtenyt tänne hurjastelemaan ja ilmeisesti etsiikö nyt sitten kunnon luuttia. Kyllä vaan, ja täältähän sitä sitten löytyy. Käydään vielä vilkuilemassa etukäteen, että mitä siellä on. No kolmosen kypärä löytyy, eli kyllä täältä nyt löytyy sitten näitä tuota. Se kypärä lähtee siitä tietysti mukaan, että kyllä näistä ilmeisesti löytyy jonkinlainen rajallinen määrä nyt näitä tarvikkeita. Ja nyt sitten täällä on ihan kunnon sotaa, kun Capgemini on ajanut tänne sitten nappulaliigan syliin, ja näin siitä sitten finissaillaan knokkeja, ja samalla tänne sitten useampaa tiimiä ammuskelee. Lyissille heitetään siinä nostosavu, ja nyt sitten pitäisi Suffeli ja Ladaa Paapan lähteä tätä puskemaan. Suffeli on tälleen puskemassa, ilmeisesti ei ole ihan hirmu kummonen luutti, kun löytyy ei ole pitkään tästä löytynyt Heisenbergerisen Slickdin sieltä nyt sitten vie ja Valtorin
nappulaliiga ei ilmeisesti lähtee kyllä suffelin läsyy ihan mihin sattuu ja heittää nyt sen savun oikeastaan tuonne Valtorin suuntaan, että mielenkiintoinen ratkaisu sekin toki tässä vaiheessa päivää. Heisenberger sieltä nyt sitten on tykitellyt Proneesta tällä MK12 ja siihen saanut pipodit laittaa, niin sillä on helppo siltä tykitellä menemään. Ei vaan taida tosta matkasta enää ihan hirveästi nähdä niin hyvin ammuskella. Nyt siellä sitten tekee Efikoud on tullut tähän välittömään läheisyyteen sitten kuitenkin tuohon Hillille. Tai Hilliltä tämä nyt minusta näyttää. TNOYtä siinä katselee kyllä nyt sitten siihen malliin. Saa siinä Ripperoppenille yhden headshotin Santeri laitettua, mutta toista ei saa perille asti. Tässä on tämmöistä jonkin verran maastoa, mutta en tiedä. No kyllä tästä yllättävän hyvin pystyy pelaamaan. Eli näyttää kyllä siltä, että on löydetty semmoinen hyvä kuoppa, mistä pystytään sitten kahdelta puolelta pelaamaan aika leveällä ja ottamaan sitten niitä fightteja, mutta nyt sieltä sitten Gigantti kiusaa tähän kyllä aika paljon ja alue shiftaa melkein täydet itään. Siellä onkin sitten yllättäen nyt sitten se Valtorin nappulaliikka ja Kapkeminin kaksikko on tuolla midi-kompsassa ja nyt sitten varmasti tullaan näkemään tässä rotaatiota sun minkälaista. Tästä löytyy itse asiassa tämmönen yllättävän pelattavan näköinen paikka nyt sitten Efikoudille ja siinä ajalla autotkin sen verran mukavasti vierekkäin, että niistä nyt ei renkaat ihan ykkösellä mene. Tuolla vielä Efikoudin vanhat savut kärryää ja tähän päätyvät sitten pelaamaan. Osuuspankki siltä naapurikompsasta löytyy, mutta ei varmasti ole heillä suurta intohimoa lähteä haastoa tekemään. Nyt se Aspokan manager sitten siirtyy tänne kiusaamaan tuota Frendiä, ja Frendi on täällä nyt sitten päällä. Sentti pitäisi saada sieltä varmaan ylös, Kakhorori onkin jo nostoa tekemässä, ja UDL ja Luikero siinä pohtivat varmaan, että mikä olisi sitten seuraava siirto. Hehän alueella vielä ovat, mutta kyllä tosta johonkin tulee lähteä. Aspokan käyttää tämän tilaisuuden hyväksi ja lähtee sitten menemään, ja tänne ollaan saatu reunaan sitten lisää näitä rypäledroppeja, kun siellä nyt sitten tehdään ajelua suuntaan ja toiseen. Siinä Gigantti tulee vähän Efikoudia vastaan ja nyt on sitten Gyrofinin auto jäänyt vähän porukasta jälkeen. Supakuupia löytyykö sitten mistä itse asiassa tässä vaiheessa? No on päässyt sinne kans pelaamaan tätä. Nyt sitten nähdään, että pelaisiko nyt sitten Efikoud tätä tornia tästä. Tämähän on yllättävän hyvä. Siinä on sitten pinja on kyllä ihan lähistöllä jo nyt. Ja varmasti kuulevat tulee pin ja tulee siihen siluna kylkeen ja nyt sitten kuulee Santeri tankkaa autoa tässä. No sen kyllä sain aina sain auton kerkeä tankata ja flatpitti jää siinä nyrille sitten. Nyri yrittää finissiä samalla siitä. Siinä on sitten nyt Utits ja Santsu tullut ja nyt sitten Variksen poika ottaa isot hitit siellä kuitenkin. Santsu ottaa nyt pahasti kuulaa, siinä ei joku tuo puu edessä ja savua jonkin verran, mutta sitten rupeaa satamaan sinne kuulaa myös muualta. Ja ilmeisesti Rovio tätä tilannetta tässä myös häiritsee parhaansa mukaan. Nyt sitten kuitenkin Utitsi ja Variksin poika jää tuonne taakse vähän sillä lailla nalkki, että eivät pysty tässä oikein auttamaan. Ja nythän se on sitten se peliliike tästä. Vetää sitä ihan pokkana tuonne tornin päälle, koska ei tuo Gigantti sinne niin hyvää kulmaa sitten joka tapauksessa kuitenkaan saa. Efikoud lähtee tässä jotain liikehdintää tekemään, niin ilmeisesti hylkääkö ne Santsun tänne koko ajan. Ei, Santsulla on oma auto sinne, että pystyy todennäköisesti lähtemään siitä. Ei voi vähinääni, mutta lähtemään kuitenkin ja pääsee sitten ehkä pois vai pääseekö siellä kolmosen kypärä onneksi päässä, että Hedy ei ihan kerrasta vetäisi niin loviiksi, varsinkaan olla vitosen tussareilla. Joten pääsee, kun pääseekin siitä varsin helpon näköisesti irti tästä tilanteesta. Efikoudille jää siitä hyvä high groundi positio. Suurin osa tiimeistä taitaa olla jo alueella, tai itse asiassa onkin. Mikään tiimi ei ole päättänyt jäädä sitten tuonne saunomaan jonnekin minne sattuu. Ja nyt sitten oikeusministeriö työntää tänne suoraan Bildien syliin. Trovenori jää siinä Mannenille. OK Albert on siinä nyt sitten junan takana juoksemassa. Ja häntä ammutaan sitten toisestakin suunnasta, eli saa nyt sitten nähdä. Saa sitten Manneni siitä finissin tästä. Mut sinne tulee sitten nyt se KK Albertti puskee suoraan pirttiin ja näin siellä on sitten Stidion painettu myös pohjaa ja naikoe. Sekä KK Albertti enää jäljellä ja nyt pitkällä spreillä yrittää laittaa siinä. Aime ei okei, paina sitä pohjaa ja viimeisenä pelaajana nyt sitten
Ja valitettavasti KK Albertille näin sitten bildiä jää ensimmäisenä tiiminä tästä kartasta, mutta kyllä se tiukalle menee ja nyt sieltä joku sitten pommittaa jo DMR:llä tänne päin. KK Albert ja Naigo ja jää nyt sitten kaksistaan tässä ja rinki on siinä vaiheessa tuu tehnyt shiftin meille täysin lounaaseen ja sehän sopii varmasti Gigantille, OP:lle, Roviolle ja Efikoudille. Aspocompkin on siellä hyvin ringissä ja vielä painottomalla puolella. Nyt siellä sitten hurjastelevat useammatkin autot. Täällä yritetään antaa sitten Hellovanille varsinaista vauhtia Karudin ja muun Taunonissis Oyn tiimin puolesta. Vale on siellä tulossa vielä ja nyt sitten kun tarraisi Karudilla pultti, niin siitä leppä ja vaimo herättämään illalla, jos vaimotalosta löytyy, että kattokaa mitä mä tein. Ja jos se ei löydy, niin vähintään sitten parhaalle kaverille tekstari. Ei mikään WhatsApp, vaan ihan rehellinen tekstari tai sitten ihan soitto lankapuhelimeen, että kuule, tuleppa katsomaan, mä lähetän sulle täällä internet-viestimessä tämmösen linkin, niin katoppa miten hyvin tarras. Taisi jäädä se kuitenkin nyt suorittamatta tässä vaiheessa. Mennään seuraamaan, mitä täällä muuta tapahtuu. Naigoa on sitten siellä Lepi Leppäsen kimpussa ja täällä nyt sitten oikeusministeriö jakaa oikeutta kyllä siihen malliin, että voi hyvänen aika sentään pysäyttäkää nämä kaverit. Lepi kuitenkin pöllitään rupsuttajan toimesta ja nyt jää kyllä hyvään granaattiin murno siihen. Heittää ihan uskomattoman pommin Naigoa suoraan syliin, mutta sieltä Afri tulee päälle kyllä nyt sitten myös ja murno saadaan siitä painettua pohjaan Naigoen toimesta. Oikeusministeriö on aloittanut vahvasti 5 fragillä tämän viimeisen kartan tälle päivälle, mutta valitettavasti 2 pelaajalla joutuvat nyt sitten pelaamaan. Samalla sieltä nyt sitten jakaa useampi tiimi pikkuhiljaa, kun tänne tehdään siirtymää tänne aluetta kohti. Ja näin saa sitten Rovio ihan pirttiin nuo dropit vielä tuosta, eli siitä varmasti saadaan hyvät kamat. Ja tappiko-autossa on sitten Vale ja kuha ei öljytappi puutu, mutta K-tappi löytyy onneksi valmiiksi, mutta kyllä se näyttää siltä, että käyttösavu kohta pääsee, vaikka se olisi se öljyn pohjan tappi sillä paikallaan, mitenkä vaan, mutta kyllä se nyt näyttää siltä, että se siitä selvitään silti, ei käy niinku röllin veneelle tässä tapauksessa, koska no siitä puuttu se joku juttu, mikä tuosta tiimistä vielä löytyy. Samalla täällä sitten Richard Kere ja Vesityöukko ovat löytäneet tuosta OP:n naapurista hyvän tuommoisen pienemmän talon. OP pitää sitten tätä isompaa tuota torppaa niin sanotusti tässä, eli ja ottaa sillä nyt sitten Heisenbergerin knokkeihin, ja aluehan napsuu täällä nyt sitten oikeastaan Roviolle sekä Efikaudille kuin taskuun, ja se jos varmasti tuntuu heille erinomaiselta. Näin siinä sitten pääsee myös jakaamaan Rovio tästä keskikompoundista varmaan aika kovasti. Vale löytää variksen pojan sieltä ja meinaa olla matkaa tuohon variksen poikaan, niin röpöttää. Afriko lähtee virittämään Nadea. Se on hyvän näköinen. Utiisi löytyy siitä, huomaatko? Kyllä tappiko sen huomaa. Joi, millä spreillä pistää hedyt siihen vielä. Ja nyt varmasti otetaan siitä Utitsista pisteet. Variksen poika on tradella siinä hyvin. Ja lähtee nyt sitten savustamaan itselleen tilaa ja varmaan tietää, että nyt on parempi sitten lähteä sotimaan. Tulee kuulaa kovasti sieltä ja nyt sitten pitää vetää sitä kitti ja toivoa, että nyt Siitsi ei täältä saa sitten aikaan sitä, että kaikki heidät painetellaan pohjaan. Ja nähdään, mitä variksen poika päättää lähteä siitä haastolle. Ottaa siitä valeen, mutta nyt missaa kyllä ikävästi. Siinä ampuu tuon ruumiin läpi sitten Valen lopulta pois ja nyt sitten ei varmaan variksen pojalla täyttä infoa ole, että missä kohtaa ne vihut siinä savussa on. Ja nyt Siitsi tulee sieltä kyllä läpi, mutta kyllä väkärähtää ja näin variksen poika esi sen ukaan ja nappaa sieltä savuista, joka on todella low HP. Ja sen jälkeen Siitsi, mutta sitten Aspocomp tulee ja kyllä ottaa tästä varmasti pisteet talteen, näin se on. NJJ ja VJ käy sieltä finissaamassa sitten tämän ilottelun ja näin sitten Pinjalla Utitsi ja Satsu enää pystyssä. Samaan aikaan Efikoud pääsee täältä nyt sitten jakelemaan. Onko joku nyt mennyt tänne torniin? Ei ole vieläkään mennyt tänne torniin. Nyt ensi kerralla kun Weekendia pelataan, niin nyt on jonkun mentävä tänne feeditorniin. Mä haluan nähdä sen. Siellä on nimittäin tukalat oltavat, mutta kyllä siellä pelata pystyy ja joskus jopa nostonkin pystyy siellä tekemään. Nyt Santeri, tee se. Mene. Mene nyt. Mä tiedän, että sä haluat mennä sinne torniin. Ei Santeri kuitenkaan mene sinne. En saa sugestoitua häntä tältä internetin välityksellä valitettavasti kiipeämään tuonne torniin ottamasta kuuluisaa kulmaa. Ja nyt sitten täällä tapahtuu, kun
Frendi Musa-Korneri on aivan OP:ssa kiinni. Täällähän on sitten kolmosen vehkeitä useammallakin pelaajalla, Kakhorrorilla ja UIDLilla vai Zentilläkö ne nyt ainakin on. Miettii ne sitten tästä kulmalta hyvin pelaa tämmöstä etuspoileria. Tietää, että jos siitä crossi tulee, niin hän pystyy antamaan, pystyy myös tuohon talon sisälle tykittelemään, mutta nyt sitten kuulee varmasti, että täällä on porukkaa sisällä. Ei halua sitten KK Albert Kujolkupra ottaa suhpelin knokkiin, ja nyt sitten varmasti on kova yritys löytää ne ensimmäiset knokit tästä Frendistä, ja suhveli jää sitten lopullisesti kans KK Albertille. Nyt on sitten Luikeron pitäisi siltä päästä pelaamaan karuri. Santeri ottaa siis tonejäjien kyykkyyn, ja joku ne missaa ihan pienellä parilla sekunnilla, tai oikeastaan sekunnilla siitä nyt on crossin. Ja nyt sitten sinne jää Gigantin tiimi vähän huono ladaa. Pappa jää vielä sitten KK Albertille, ja kyllä oikeusministeriöltä nyt nämä pelaajat antaa semmoista tahtia tulitusta, ettei mitään järkeä. Rise ottaa samalla siellä nyt sitten Utiitsin ja ottaa vielä Santsunkin, että kyllä se Riselläkin on nyt piippu riihlattu siihen malliin, että turha tulla kyselee. Trumpsteri painaa tänne aivan keskelle Rovion compoundia, tai oikeastaan keskellä, mutta reunaan, ja varmasti tässä nyt luulisi olevan tieto sitten Rovion pelaajillakin, että täällä pelaaja on. Mistähän se tuo ampuuksen tuosta ovesta? Tuosta muuten näitä kaappeja saa auki, kun löytää sorkkaraudan. Sieltä löytyy kaikenlaista kivaa, ja sieltä Snakeissi pistää, anteeksi, Xmus pistää sitten Trumpsterin konttaamaan. Siitä ampuu ovenkin vielä aivan sohloksi, ja Solen, jos käy sen finissaamassa nyt Gigantilta, on sitten vielä Jaspuun ja Elijau tuolla toisella reunalla. Ja näin sitten oikeusministeri on aikoja ampuu kyydistä Janana Snakseen, ja kyllä nyt näyttää siltä, että täällä nyt kova on meininki näillä kaksikolla. Ovat pystynyt 8 fragia tähän pelaamaan, ja aika lähellä on myös nuo sijoituspisteet. Eli kyllä se alkaa asettaa nyt sitten samalla Rise ja Naigoille. Sieltä annetaan kyllä semmoista tulitusta nyt, ettei mitään järkeä. Ja samalla nyt sitten vihdoin se OP ja OP tekee täältä yritystä päästä pois. Mutta siinä on Afry edessä, ja nyt varmasti yrittävät siinä sitten parhaansa saada. Ja näin sitten Richard Keräsen Heisenbergerin siitä löytää. Jenna hiilaa vielä sinisessä, ja saunaklonkku jää siihen siniseen kans, ja näin sitten Afry ottaa siitä niin sanotut kuuluiset ilmaspisteet pois, ja heillä on sitten seuraavana vuorossa kiipeäminen tuonne mäelle. Kyrofin löytää Jaspuunin ja Elia on jää alueeseen, ja näin sieltä saa nyt sitten se. Japp, Santeri heittää kyllä niin täydellisen pommin tuohon Beautialille, ettei mitään järkeä. Katsotaan, meneekö tämä Molotovi vielä perille, se jää pikkusen lyhyeksi. Lumihan on semmonen aine, joka tunnetusti palaa, joten sikäli Luigerolla on nyt kova yritys varmasti päästä tuota Beautial vielä nostamaan, mutta näyttää kyllä pahalta. Ja näin sitten oikeusministeri okettiminen Zetsetrohelle jää, eli siellä käy TVOL nyt sitten hoitamassa sen oikeusministeriön pois kuleksimasta. Heillä on 5 fragia ja saavat siitä pahimman kilpakumppaninsa pois. Oikeusministeriö saa vielä siitä sijoituspisteen, koska 800 tiiminä tippuvat, ja nyt sitten saadaan varmasti vielä Rise, saadaan siitä ylös, joten tämä ei ole TVOL lähellekään taputeltu vielä tämä peli. Supa Goofia jäänyt siellä sitten, on käynyt jossakin pyöriskelemässä, ja näin sieltä sitten hänet serveriltä poistetaan. Eli Koodilla on edelleen erinomainen positio tuosta ylähillistä pelata, ja pääsevät sieltä nyt sitten hienosti jakamaan kohti Aspokomppia. Aspokomp pelaa tuolla ihan alueen reunaa. Pystyy siellä kyllä vielä olemaan ihan varsin hyvin, mutta Kyrofinillakin näyttää nyt sitten kuulat olevan loppumaan päin. Alue vetää ihan täydet fullit oikeastaan nyt sitten TVO-loppusijoituksella. Tämähän heille varmasti kelpaa. Pääsevät täällä nyt sitten pelailemaan parasta peliä. Ripperoppeni ottaa sitten Lord Nyrin pultilla sieltä tota alueen ulkopuolella ovat he nyt tällä hetkellä, mutta Santeri löytää nyt sitten vihdoin sen Luigeron, ja näin sitten koko tuota Frendi Musa-Korneri jää, ja nyt sitten katsotaanko tahvon mitalla vedetty tämä mortari, mitä sieltä ruvetaan antamaan sitä kuulaa. Ei valitettavasti, siinä on ilmeisesti Afry autoa, kun siinä yritetään ampua, ja nyt sitten vetää Afry vetää täällä semmoista suoritusta, että varmaan kohta alkaa pikkusen tulla tupeen rapinat. Richard Kere viimeisenä pelaajana letileppänä, ja vesityö uppoaa. Ja nyt jo pistää Risen sieltä nokkiin, mutta Zetsetlohi antaa saman tien palautteen, että älä tuu kurkkimaan ärsyttävästi auton takaa, ja Rise päästään nostamaan siitä, ja näin sitten TVOL tienaa jälleen pisteitä taskuun. Rick Harder siellä käy jakamassa pikkusen tonne Aspokompin suuntaan, mutta ei valitettavasti sitten jää vihu. Aspokomp on haistanut tässä tilaisuuden, ja nyt sitten
Jemma puskee päälle, rupsuttaja on puskenut siellä nyt sitten TNOY on painanut Efikodin päälle, nyt katsotaan mistä suunnasta, mutta käydään katsomassa tätä tilannetta. Siellä on Santeri enää pystyssä ja Rippenroppeni tulee sitä perästä nyt ilmeisesti nyriin, lähdetään siinä kuitenkin nostamaan. Rupsuttaja on knokeissa siinä ja nyt on sitten Rovio haistanut tämän tilanteen, että nyt on parempi lähteä. Rippenroppeni ajaa siinä pahasti kylkeen ja näin sitten jää, kun hyppää vielä autosta pois kyydistä ja sitten varmasti Efikode saa nyt sen infon, että se tiimi jää sitten kokonaisuudessaan. Rovio pelaa itsensä tähän droppiboksin läheisyyteen. Tässä on tämmöistä muodostelmaa, mitä voi pelata ja nyt sitten ilmeisesti Efikode lähtee sieltä autoilla, pystyy vielä lähtemään. Ja tästä löytyy itse asiassa tätä pelattavaa aluetta vielä aika mainiosti tästä reunasta. Tässä on semmoista muodostelmaa, mistä voi vielä pelata. Samalla Zetset lohjoittaa siltä sitten VJin knokkiin. VJ ja Jemmo ilmeisesti on nyt täällä sitten puskeneet lähemmäksi kyllä. Jemmolla on sillä nosto kiinni. Ja näin mä sitten kiusaa tämän TVOn loppusijoitustiimi ja sen minkä kerkeää Rise painaa siitä päälle nyt. Ilmeisesti itseluottamusta löytyy ja näkeekö Jemmon siinä, kyllä pitäisi tuolla huomata. Aika hyvin menee kohalleen siihen, missä Jemmo ihan hetki sitten oli tuo molotovi, mutta nyt sitten sataavat nämä väärään paikkaan ja näkeekö Jemmo sieltä sitten mitä. Ei taida nyt sitten hirveästi nähdä kumpikaan näistä. Rise heittää savut siihen eteen, tuossa on droppiboksit tullut aivan keskelle karttaa, kuvien ulkopuolella nyt sitten ilmeisesti Efikode ja Rovio ottaa täällä sitä taistelua, mikä on tulossa joka tapauksessa jossain vaiheessa vastaan. Ja nyt sitten jää Efikode alueen ulkopuolelle. Rise ottaa VJin konttaamaan siinä ja sitten täällä joo, ei pysty kumpikaan joukkueesta pelaamaan tästä kohdasta nyt sitten loppuun asti tätä peliä. Ja täällä on myös oikeastaan yksikään tiimi ei ole tällä hetkellä alueella ja NJC ei viimeisenä peräänpitäjänä tuosta porukasta jäänyt sitten. Nyt lähtee sitten Rovio puskemaan semmoista tekemään. Oi herranjestas, kun mekemällä sekoilee täällä nappien kanssa. Rovio lähtee täällä tekemään sitä liikehintää Efikodea päin ja valitettavasti pommit sen verran vajaaksi, että Santeri pääsee antamaan siitä, mutta nyt tulee kyllä Snake sieltä kovasti sieltä sitten takapäin tukkaan, kun yrittää päästä sitä antamaan flashyhyppää nätisti silmilleen, nyt on kyllä käsilipassa ihan varmasti, siellä on nyt sitten knokkeja puoli ja toisin. Santeri on viimeisenä pystyssä siellä kahta Rovion pelaajaa vastaan ja pystyykö hakemaan tästä sitten kulman. Ei valitettavasti näe kunnolla ja siellä saako Rovio nyt sitten pikkuhiljaa tehtyä ne nostot, heittääkö Bluetsonen sinne, kyllä heittää. Se jää siihen kiveen ja ai että kun pomppii tuo Bluetsonen nyt todella ikävästi. Ilmeisesti toinen Bluetsonen kuitenkin jää siihen mukavasti niin, että siinä joutuu Solenius vielä nostoa tekemään, mutta Artletti knokkaantuu siihen uudelleen. Ja nyt sitten saa siitä, Santeri saa yhden knokin alle, mutta nyt sitten näyttää tilanne kyllä todella pahalta. Siellä saadaan Artlettikin ylös ja pian on Rovio täysin lukuisena jälleen pystyssä. En tiedä jäikö tuosta nyt sitten, saiko luutattua minkään sorttisia ammuksia itselleen. Nyt on Santerilla leffalla sitten siellä toisella puolella. Sitten näyttää siltä, että Aspokompi ja TVOlla taistelu alkaa kääntyä loppuun ja siellä näyttää kyllä melkoiselta. Nyt siellä sitten Rovion pelaajat suorastaan pronettaa. Santeri löytää siitä Soleniuksen, mutta nyt näyttää pahalta. Snakeesi pääsee antamaan siitä takaisinpäin. Ja nyt on Santerilla sitten tiukka tilanne, mutta saa Snakeesi siitä. Mutta ei riitä valitettavasti, kun siinä on vielä Xbox ja Artlet molemmat pystyssä. Mutta nyt sitten täyttää tiukalta tilanne sen suhteen, että saadaanko nostot vielä tehtyä. TVOL:llä on täällä Oketin ja Zetsetlohi enää pystyssä. Zetsetlohi kannetaan siihen suojaan ja nyt tämä hyvältä näyttää sikäli Roviolle, että heillä on pelaaja ylivoima tähän lopputaisteluun. Kovaa taistelua siinä kuitenkin antaa myös Santeri Efikodilta loppuun asti. Rovio on onnistunut 6 fragia ottamaan tähän viimeiseen karttaan tältä päivältä ja TVOlla niitä on jo 10. Eli kyllä tästä on TVO taas taikonut itselleen varsin ison pelin ja yrittää varmasti tiivistää sen, minkä pystyy tuota kaulaa ensimmäisenä olevaan oikeusministeriön joukkueeseen, mutta Roviokin on sieltä nyt selvästi nousemassa sitten kohti tuota kärkikamppailuja ja näin sitten varmasti Roviolla tieto siitä on, että siellä on 1-2 pelaajan tiimi tai 2 yksittäistä pelaajaa enää jäljellä ja se tarkoittaa, että heillä on varsinainen etulyöntiasema tähän nyt sitten. Zetsetlohi löydetään sieltä ja Artletti sen sieltä nätisti juoksuun avikalla pistää ja nyt on sitten Okettimella laitettava leffalasit päähän
siellä ZZ-lohi on tosiaan knokeissa ja nyt pitäisi okettimeen sitten löytää nuo viimeiset kaikki 4 rovion pelaajaa. Lohi sieltä vuotaa kuiviin ja sitä mukaan sitten jää TVOn oketin yksin ja Xmus sieltä löytää sen ja ampuu vielä näpäkän hedyn siihen loppuun. Ja näin rovio ottaa siitä nyt sitten voiton oikeusministeriön kanssa ensimmäisessä kartassa ja ilmeisesti hampaan koloon. Eivät pystyneet siitä itselleen voittoa kääntämään, mutta nyt ottavat vahingon niin sanotusti takaisin. Snakecase 4 fragia, Xmus 3 fragia, Artlit 1 fragia, Solenniukselle 0. Toiseksi TVO, loppusijoitus, Riserik, Harder, ZZ-lohi, kaikki 3 fragia, 9 yhteensä ja okettimelta se 10 siihen, eli yksi kappale päälle. Efikoudilta iso peli, 10 fragin kolmossia, Kyrofinilla 5 fragia, Santeri 3, Lordnus 2, Supakuufi jäi nyt sitten ilman. Ja Aspocomp MGR 4, Jemmo 3 fragia, NJJ 2 fragia, Tume 1 ja VJ 0. Muita huomion arvoisia suorituksia, KK Albert ja Naigoe kannatteli tuolla sitten pumppuaan oikeusministeriötä kahdestaan, menivät siellä 8, ottivat 8 fragia, Albertti 5 ja Naigoe 3. Ja muita sitten suuria henkilökohtaisia suorituksia ei sieltä oikeastaan saatu sitten aikaiseksi. Ja näin sitten meikäläinen käy tuolta vilkaisemassa, että olisiko tuo viimeinen matsin tiedot. Siellä ei vielä olla saatu ilmeisesti grafiikkoihin näkyviin tuota viimeisen kartan pistetaulukkoa, mutta odotellaan tässä hetki sen aikaa, että saataisiin sieltä sitten viimeisetkin tiedot näkyviin. Meikäläinen tuhoaa tuon pupkiprosessin tuosta, niin se on vähän kevyempi pyöritellä sitten tämä käyttöliittymä meikä mandoliinille. Odotellaan hetki, jos sieltä nyt ilmestyisi sitten se viimeinen kakkostivarin matsi tonne botille ilmoitukseen, että se on sieltä päätynyt niin sanotusti kirjoihin ja kansiin. En tiedä kuinka paljon tässä lie sitten viive, voihan siinä jonkinlainen olla. Mä luulen, että käydään pyörättämässä mainoksiahan hetkinen tähän väliin ja käydään, tullaan sitten piakkoin katsomaan noita statseja. Ne ei kerenneet olla, nimittäin nyt pitäisi olla statistiikatkin päivitettyjä tuolta, kun katsotaan ensimmäisenä, että onko tosiaan näin. Kylläpä se siltä näyttäisi. Rovio on sieltä onnistunut nousemaan nyt kolmossijalle tällä viime kartan suorituksella. Oikeusministeriö edelleen piikkipaikalla 13 pisteen turvin. Kovaa suoritusta oli heillä myös viimeisessä kartassa ja erinomaista tekemistä myös tänään koko pelipäivän. 2 voittoa heille tästä pelipäivästä taskuun. 104 pistettä, 67 fragian heidän kokonaistilastonsa, mutta toisena oleva TVO-loppusijoitus on kaivannut sieltä sitten lisää niin sanotusti lyönyt pökköä pesään ja on tehnyt siellä sitten nousua lähemmäksi heitä. 91 pistettä ja 57 fragia löytyy heiltä ja yksi kanaateri verrattunathan heidän 3, että kyllä siellä kovaa yritetään tulla takaa. Ja tosiaan Rovio nousee 3, Frendi Musa Corneri joutuu taipumaan tässä vaiheessa ja putoaa sitten 4. Efikod ottaa viimeisen kartan myötä sitten 2 sijaa itselleen lisää ylöspäin 55 pisteeseen 37 fragiin tuohon sijalle 5 ja Aspocomp MGR sitten myös sijalle 6 tippuvat 1 pykälän alaspäin, samoin OP Omega, kun tuo Efikodi sieltä ohi nousee. Ja Afry 1 on tänään noussut monta sijaa ylöspäin, pääsee nyt jo tuolle niin sanotulle
ylemmälle puolikkaalle, eli kahdeksanneksi. Valtorin nappulaliiga tosiaan on yhden pisteen päässä siellä yhdeksäntenä, joten kova päivä heillä selkeästi tänään myös. Muuta suurempaa liikehdintää ei oikeastaan tapahdu. Loppupäässä Tauno Rissinen kiilaa Bildien eteen tuolla sijat 12-13. Muuten oikeastaan on vähän sellainen tilanne, että kärki kaksikko on pikkusen karannut. Ja sitten tuolla keskivaiheella käydään nyt sitten tiukempaa kamppailua pelien suhteen. Käydään vielä katsomaan vikan kartan statistiikat. Nyt katsotaankin pelaajastatistiikat, pahoittelen siitä. Tälläkin päivällä KK Albert on ottanut itselleen tosissaan sitten 14 fräkiä, Naiko 13, mutta sitten Rise ja ZZ Lohi tulee 12 ja 10 fräkillä heti perässä, että niin kuin sanoin, top 2 tiimit on aika kovassa vireessä Tournament Leadersissä. KK Albert johtaa fräkitilastoja 27 fräkiä, Rise 94, 20 fräkillä perässä tasoissa Naigojen kanssa vienoilla assist tiebreakereillä tämän kisan sitten, mutta Snakeissi on siinä 19 fräkissä ja Saunaklonku 18 tasasta on. KK Albert vähän karannut siinä, mutta muuten tasainen meininki. Näin sitten vikasta kartasta Snakeissi ottaa top kanastats ratingin 1.84, se on kova suoritus sekin. Muuten sitten näyttää hyvin Efficode-voittoiselta nuo logot. Siellä on Most Kills Kyrofin, toki siellä on KK Albert ottanut myös samat 5 ja Snakeissä hyvän 4 fragia. Kyrofin myös eniten damagea ja eniten knokkeja, ja Lord Nyr sitten ottanut eniten damagea vastaan, ja Heisenberger on 5,5 metrin fragiin ottanut sieltä. Jemmo on myös hyvänä toisena 481 metriä, että pitkälle on päässyt tässä weekendissä ampumaan. Tuosta vielä voidaan vilkaista nopeasti tiimien tuota most points tarkoittaneet tässä vaiheessa varmaan eniten frageja. Pahoittelen päivän, siis eniten pisteitä totta kai. Oikeusministeri on ottanut eniten 60, mutta TV on loppuset ottanut 51. Rovio tulee kolmantena 41, Frendi Musakorinen 31, Efficode 28, kovia pistesaldoja siellä. Top heviä taas, mutta ei se TV-loppusijoitus kovin kauaksi jäänyt tänä päivänä tuosta oikeusministeriöstä. Eniten tappoja kanssa on oikeusministeriö 36, TV-loppusijoitus 33 ja Tournament Leadersissä. Siellä sitten nähdään myös tämä sama kuvio toistuu. Tässä vaiheessa meikäläinen tulee viimeistä kertaa studioon. Kiitoksia kovasti, että olette olleet katsomassa. Meikäläiseltä loppu lasista vesi. Ääni rupeaa kuulostaa vähän juuri semmoiselta, että on tässä puhua pälpätetty menemään. Iso kiitos kaikille, jotka on järjestetty kanaliika PUBGta, admineille, hallitukselle, kaikille PUBG-puolen organisaattoreille, lobby-admineille, YMS. Vielä myös iso kiitos kaikille PUBGin sponsoreille, eli Frendi, TNet, Efficode ja CGI, Etteplani, AdFlow, jotka tietysti nämä viimeiset kolme on myös koko kanaliikan pääsponsoreita. Mahtavaa, että olette tukemassa tätä toimintaa. Kiitos kaikille pelaajille. Ilman teitähän tätä olisi vähän turha järjestää ja täällä turha lörpöttää. Kiitos, että olette olleet katsomassa tätä striimiä. Nämä tuplastriimipäivät on semmoinen testin alla ja siellä on näyttänyt kuitenkin teitä ihan mukavasti ainakin loppukartan mähinöitä olleen seuraamassa. Mahtavaa, että olette paikalla. Ja eipä kai siinä. Meikäläinen laittaa tuosta striimin loppuruudun pyörimään. Ja pikkuhiljaa vetäydyn täälläkin yöpuulle. Oikein mukavaa illanjatkoa kaikille sinne missä ikinä olettekin tätä seuraamassa, ja palataan jälleen ensi viikolla. Moro!